Puolen tunnin päästä lähdetään liikenteeseen. Täällä suojaillaan katosta tippuvalta meiltä laitteet ja sitä kautta sitten päästään turvallisesti viettämään lähetystä läpi. Samalla ääniä testataan ynnä muuta. Ja laittakaapa sitten palstalle tietoa heti kun jotain huomautettavaa asiaa on. No niin, kuuluuko? Kummiako pelit? Pikku hiljaa. Ei oo sopua. Kuuluuko? Kuuluuko? No niin, täällä testaillaan samaan aikaan mikrofoneja. Katsotaan alakulämmittelyjä täällä hallilla. Puoli tuntia ottelu alakuun. Hyvältä vaikuttaa. Kaikki vähän hermostuneisilta näyttää joukkueet, mutta se on ymmärrettäväkin tämmösen ekaa playeripelin alla, mutta saadaan tää tekniikka pikkuhiljaa tätä toimii, niin hommat on kunnossa.
mitenkö sinne kuuluu? Tänne kuuluu ihan hyvin. No niin, tähän 2 metrin päähän kuuluu kans ihan hyvin. Mestari Partavekehän tuossa tekee alkuspiikkiä omalle IG-kanavalle ja me lähemmän nyt kahville. Ja minä lähden aina. No niin, käydään jommassa kahvit, niin ollaan valmiita.
No niin, tuossa varttia vaille päävalmentajien haastattelut alakerrosta. Päävalmentajien haastattelu siinä varttia vaille 10 vaille ja sitten homma sen jälkeen käy. Kuuluuko sinne? Siellä. Kuuluuko Matti sinne? Kyllä tänne kuuluu hyvin. Hyvin kuuluu tänne. Hienoa, hienoa. No niin, siellä Jari Ämmänpää kirjoittaa koko jengille työreissusta, joten ei pääse paikalle. Huomenna vieressä ollaan paikalla kerran Anopin. Hyvä, että Jari Anoppi on menossa huomenna Haapaveelle. Laittakaapa herkästi sitten tietoa, miten toimii. Me ollaan täällä Kutajärven jäähallissa kohtuu ahtaassa tilassa. Koitetaan 3 miehen pärjätä täällä ja kaikki palaute on tervetullutta. Toimiko ääni ja kuva, et cetera. Kohta päävalmentajien haastattelu alakerrasta Partaveken toimesta, kunnes saa sosiaalisen median rattaat rullaamaan sopivasti. Partavekelle on mahtavasti täällä palaveltu Arja Oilingin toimesta teetä ja hunajaa ja lentosuukkoja. Aina kun Veke saapuu paikalle, niin silloin sillä menee puoli tuntia, että se enimmät fanit saa siitä haastateltua ja morjestettua. Se on justiinsa näin. Utajärven jäähalli pikkuhiljaa väkiä saapuu paikalle. Kenttämestari huolehtii jäätä. Ja täällä kommentaattorina on siis tässä pelissä Harri Pirnes ja selostajana Partaveke. Ja tervetuloa tosiaan seuraamaan tänne Live-Lätkä-kanavalle ottelua, joka alkaa 19.00.
täällä. No niin, täällä ollaan Utajärven jäähallilla ja alkamassa kolmosdivarin puolivälieräottelut. Utajärvi vastaa Haapavesi. Utajärven urheilijat vastaa Haapaveden urheilijat. Saadaan tästä Ilkka Heikkilä, Haapaveden urheilijoiden vastuuvalmentaja, otteluun pregame haastattelu. Minkälainen on fiilis näin pelin alla? No totta kai hyvä fiilis, että niin mikään niin parempi kuin aloittaa nämä pudotuspelit ehdottomasti sarjan parasta joukkuetta vastaan. Tämähän on meille herkullinen tilanne. Teille herkullinen tilanne. Tuota, kerran pelanneet tällä kaudella vastakkain täällä Utajärvellä. Silloin UU oli 7-1 parempi. Minkälaisilla, miten olette joukkuetta psyykanneet tähän perjantai-iltaan? No joo, silloin kun täällä käytiin pelasin ensimmäinen peli, niin tosi kapialla rosterilla oltiin silloin. Että nythän meillä on kuitenkin täys miehitys tässä mukana. Että onko odotettavissa, että nyt on ihan eri pelitulossa? No joo, kyllähän me tätä varten on koko talvi treenattu, että nyt se punnitaan. Onko nyt kaikki ne, ketä kynnelle kykenee, niin joukkueessa mukana? No ei ihan, että kyllä meillä huomenna vähän muuttuu kokoonpano. Että okei, ihan kaikki ei tänne lähtenyt? Ei päässyt. Miten muuten kausi on huskeilla mennyt? No aika perus, että loppua kohti aina parannetaan tämän. Minkälainen porukka teillä on? Mulle itselle ei ole kovin tuttu, ei ole tullut paljon tällä kaudella seurattua, niin voitko vähän katsoa teille ja minullekin tässä kertoa, että minkälainen joukkue huskeilla tällä kaudella jälkeellä on? No ei, ja meillä on ihan hyvä porukka, että silloin kun saadaan vaan kaikki paikalle, että tokihan tässä, tällä tasolla vähän rajoittaa tämä työnteot ja muut, että silloin kun saadaan miehet paikalle, niin homma toimii kyllä. Että onko jotakin pelaajia tässä, kun katsotaan teidän rosteria, niin onko siellä jotakin tuosta teidän pelaajia, ketä haluaisit nostaa esille, ketä ennen kaikkea kannattaa yleisö seurata, vai onko Huskit joukkue? Me ollaan joukkue, ehdottomasti joukkue, että kyllä me joukkuepeliä koitetaan tänään pelata. Niin. Tosiaan huomenna toinen osaottelu siellä Haapavedellä, niin onko odotettavissa, että kun tänään on odotettavissa tänne yleisöä hyvin, niin mitä luulet Ilkka Heikkilä, että onko huomenna Haapavedellä mökki täys? Kyllä mä uskon, että on. Hyvin on käynyt tällä kaudella väkiä, niin miksipä ei huomenna. Kuin tärkeäksi ajattelet tämän ensimmäisen peliin, kun heti huomenna on seuraava peli ja sitten tarvittaessa, oliko sunnuntaina, eli vedetään kolmessa päivässä tämän sarjan läpi, niin kuin isoon rooliin mielestäsi tämä ensimmäinen peli korostuu? Kyllä, se ainakin meille on tärkeää. Että kyllä meidän pitää tänään pystyä pelaamaan kauhean paras peli, että sehän on selvä. Oletteko kuin paljon tarkkailu Utajärven joukkue, että onko teille kuin tuttu tuo vastustaja? No kyllä se tuttu on, että koitetaan ottaa niitä aseet pois. Niin. Luottavaisella mielellä peli? Totta kai. Hyvä, kiitoksia ja ei muuta kuin tsemppiä ottelu. Joo, kiitos. Näin siinä siis Haapaveden urheilijoiden vastuuvalmentaja Ilkka Heikkilä. Ja seuraavaksi sitten saadaan tästä hetken kuluttua Ville Heikkinen, tuon Utajärven UU:n vastuuvalmentaja. Luvan tuolle. No niin, se on tosiaan Ville Talavi vierähtänyt keväälle. Viimeksi ollaan tavattu. No ollaan sitä Untorokissa vissiin nähty, mutta viimeksi näissä merkeissä ollaan nähty viime keväänä Ylivieskassa. Aika herkullinen oli silloin teikäläistä haastatella. Siinä oli justiin mestaruus ratkennut. Nyt ollaan taas tässä playoffien kynnyksellä. Onko joukkue valmis? Joukkue on valmis ihan niin kuin mihin tahansa otteluun, että kova treenit taustalla ja kova viikko vejetty ja näillä eväillä lähdetään katsomaan. Minkälainen on UU:n kausi ollut toistaiseksi? Runkosarjan voitto, niin onko se ollut ihan voitosta voitto? Oliko näitä vain noista yksi tappio tullut runkosarjassa?
Joo, yksi tappio runkosarjassa ja ehkä vähän semmoisella omalla heikolla pelillä sitten loppupeleissä, mutta ihan hyvä runkosarja. Saatiin pelata, niin kuin kauhean alussa kyseltiin johonkin, että miten haluttaisiin pelata tämä kausi ja mitä odotuksia. Odotus on se, että pelataan E-jakaus, ettei tule mitään keskeytyksiä, että jätkät saa pelata rauhassa, niin semmoinen saatiin ja homma on toiminut ihan ok. Okei, porukka on ilmeisesti, tai onkin näin, että paras mahdollinen kokoonpano tänään on jälkeen. Joo, nyt on saatu hyvä kokoonpano tuohon, että muutama jätkä on vielä tuossa reservissä ja nyt on, pitäisi olla se, millä lähdetään niin kuin kairaan. Puskien päävalmentaja Ilkka Heikkilä meinasi, että tämä ensimmäinen ottelu on todella tärkeä ja Huskit on kuulemma valmiina. Ja se on, miten se nyt vähätteli sitä teidän runkosarjakohtaamista, jossa te voititte 7-1. Mitä meinaat Ilkka Heikkinen? Tässä tosiaan tuo ensimmäinen osaottelu alkaa hetken kuluttua, niin kuin tärkeä rooli nousee tämä ensimmäinen ottelu? No ainahan se kertoo se suuna sille ottelu. Parille niin sanotusti, että tärkeä saada hyvää starttia, päästä pelaamaan niin kuin ehjiä hyviä vaihtoja, että kyllähän se on tärkeä peli totta kai. Villehän sinä etunimeltä olet, Ilkaksi vahingossa minäkin sinua sanon. Niin, tärkeä huomenna heti pelataan Haapavedellä ja se tarvittaessa sunnuntaina täällä. Viime kauden mestari olette, onko ennakkosuosikin paineet aistittavissa? No ehkä se näkyy tuossa runkosarjassa, että aika moni tuli pikkusen höyry päällä peleissä päälle, että mutta en mä tiedä muuten mitään sen kummempia paineita, että lähdetään pelaamaan ihan omilla vahvuuksilla ja katsotaan mihin se tällä kertaa riittää. Niin, runkosarjan voittaja, te lähdetään selvästi tietenkin ennakkosuosikkina tähän ottelusarjaan, niin minkälainen rooli tuossa valmentajalla on? Onko enemmän semmoista, että joudut vähän toputtelemaan poikia vai... Ei ainakaan luulisi, että joutuu paljon niin kuin henkeä nostattamaan tuolla ja psyykkaamaan. Miten olet aistinut? No, ehkä se on just sitä, että lähdetään pelaamaan vaihto kerrallaan, eikä mietitä sen kummempia. Että ajatukset pitää olla aina siinä kyseisessä pelissä ja kyseisessä vaihossa ja erässä. Että pelin jälkeen mietitään sitten tulevaa, että nyt eletään tässä hetkessä. Kiitoksia Ville Heikkinen ja ei muuta kuin tsemppiä peliin. Kiitos. Näin, siinä saatiin siis molempien joukkueiden vastuuvalmiita, niin Ilkka Heikkilä tuolta Huskeilta kuin sitten Ville Heikkinen UU:lta. Nyt jatketaan tuolta studion puolelta sitten kommentaattorimme Harri Pirneksen kanssa spekulointia tähän ennen ottelua 10 minuuttia. Ja sitten mennään täällä Utajärvellä. Hienoa, että olitte mukana siellä vastaanottimien äärellä. Laita Matti kiinni tämä mikki.
kamppailua. Ja Ville Heikkinen puolestaan UU-puolelta meinasi, että hänellä on ollut enemmänkin semmoista vähän niin kuin, että ei ainakaan tarvinnut psyykata joukkuetta yhtä, että paremminkin vähän jarrutella, että nyt lähdetään pelaamaan. Joo, ja tosi mielenkiintoinen se, että niin kuin tuossa haastattelussakin tuli ilmi, niin kuin sanoit, että UU on porskuttanut tuon runkosarjan niin kuin voitosta voittoon, oliko yksi tappio. Ja, sitten nyt playerit on kuitenkin... No niin, oikein hyvää perjantai-iltaa täältä Utajärven jäähallista ja tervetuloa mukaan seuraamaan kolmosdivarin puolivälieräkamppailua. Utajärven urheilijat vastaan, Haapaveden urheilijat, UU vastaan, Huskit. Äänessä täällä selostajana Bartavikki ja kommentaattoreiksi. Suuri kunnia saada tähän otteluun ja ehkä seuraaviinkin peleihin Muhoksen lahja. Harri Höylä-Pirnes, tervetuloa lähetyksen mukaan. Kiitos paljon ja hieno olla täällä. Ja kuvaajana kautta ohjaajana toimii sitten Matti Toljamo. Tällä kokoonpanolla oltiin viime keväänä ne kaksi finaalia täällä Utajärvellä ja sitten siellä Ylivieskassa. Minkälaisia muistoja Harri Höylällä on tuosta viime kevästä? No pelkästään hienoja muistoja, että oli mitä tuossa sunkin kanssa nähty tuossa talven aikana, niin muisteltu, että oli aika hieno fiilis silloin ja hieno tehdä niitä otteluita, niin mahtava taas päästä tekemään samalla tavalla ja toivottavasti saataisiin yhtä hienoja kokemuksia ja otteluita ja nyt tänäkin keväänä. Ja nyt viimeistä alkaa niitä kylmiä väreitä tulee, kun täällä pistetään hallinkin pimeäksi täällä Utajärvellä. Mökki alkaa olla aika lailla täysin. Siellä jonkun verran on istumapaikkoja jäljellä, että jos siellä lähettyvillä Muhoksentakin kerkiä vielä ajatella tänne peliin, ei muuta kuin pistää vähän sitä kaasupoljinta kohti lattiaa, niin ei muuta kuin tänne vaan muutamia paikkoja vielä jäljellä. Ja luvassa on varmasti, Harri, huippukiekkoilta. No ihan varmasti. Niin kuin mielenkiintoista tekee sen, että UU, niin kuin tuossa valmentajatkin sanoi ja itsekin valmentajalta kysyit, niin pelasi tosi hieno runkosarja. Ja oliko yksi tappio siinä ainoastaan? Ja kyllä mä itse näkisin, että tässä on niin kuin Huskeilla pelkästään voitettavaa. Niin kuin jos miettii tätä ottelua ja sitä ensimmäisen ottelun tärkeydestä, mitä nuo valmentajatkin tuossa puhuu, niin ei varmasti liikaa voi puhua. Et tosi mielenkiintoinen niin kuin lähtökohta siihen, että millä tavalla pystyykö UU jatkaa samanlaista peliä, mitä pelasi runkosarjassa. Kyllä, joo, UU on tosiaan ainoastaan yksi tappio runkosarjassa ja suvereeni voitto Huskejakin vastaa täällä runkosarjassa 7-1 lukemiin. Tuossa meinas kuitenkin Huskien vastuuvalmentaja Heikkilä, että heillä ei ollut silloin ihan kaikki pelaajat mukana täällä reissussa, että sille ei kannattaa liikaa antaa painoarvoa sille kamppailulle. Meidän sitä joukkue on valmis ja korosti tosiaan tämän ensimmäisen ottelun tärkeyttä. No kyllä varmasti näin ja jotenkin näen, että se ehkä voivat lähteä sillä painettomasti pelaamaan, että niillä niin kuin ei ole muuta kuin voitettavaa tässä. Et enemmänkin näkisi, että tässä UUlla on ne paineet ja samaan aikaan varmasti haluavat UU näyttää, että ovat parantaneet vielä siitä runkosarjan esityksestä, että tulevat niin kuin hyvällä drivella heti tähän ensimmäiseen otteluun. Niin, ei ole ainakaan mestaruuskarapulasta ollut UUlla tietoakaan runkosarjassa, kun ajattelette viime kevään mestariin, niin runkosarjassa voitosta voittoon marssineet. Joo, ja ennen kaikkea niin kuin mitä pelillisesti on muutaman pelin nähnyt, niin hyökkäyshän heillä oli viime vuonna ja tänä vuonna erittäin hyvä, varmaan sarjan paras. Mut ennen kaikkea mikä siinä on parantunut tuossa pelissä on se niin kuin puolustusalueen puolustuspelaaminen viisikkona, niin se on selkeästi mennyt eteenpäin. Mun mielestä tulokset kertoo siitä aika hyvin myöskin. Se on selkeä niin kuin parannus viime kauteen pelillisesti, mitä on itse niin kuin pannut merkille. Onko sulla, Harri, heittää jo tähän alkuun jotakin pelaajia, ketä erityisesti tarkkaillaan tänä iltana tuolta UU-puolelta? No, kyllä mä lähtisin tuolta puolustuspäästä. Se Mikkolan Matias on ollut niin kuin ne pelit, mitä itse on nähnyt, niin voiko käyttää ylivoimaisesti, mutta erittäin hyvä kiekollinen puolustaja, miten rytmittää peliä ja on niin kuin ehkä niin todella hyvä vahvistus tuohon UU-puolustukseen. Ja sitten semmoinen, että no kaikki neljä kenttää voisi olla mikä vaan periaatteessa ykköskenttä, että neljä tasaista kenttää ja mä luulen, että kaikista löytyy niin kuin ratkaisuvoimaa. Että en välttämättä lähtisi nostaa niin kuin yksittäisiä pelaajia, mutta tasaiset neljä kenttää, jotka kaikki pystyy niin kuin varmasti tekemään tulosta. Joo, siinä oli tosiaan Huskien valmentajakin meinasi, että joukkueena pelaavat, ettei he lähtenyt hänkään nostaa heidän joukkueesta puolestaan yksittäisiä pelaajia. Haapaveden urheilijoiden
tässä vaiheessa, kun täältä saapuu kotijoukkue. Kotijoukkue UU:kin saapuu jäälle. Voidaan luetella tässä joukkueiden kokoonpanot. Haapaveden urheilijat maalissa 35, Kalle Volteen, Aho. Kenttäpelät 2, Timo Viitola 4, Juho Roininen 5, Jesse Kanula 6, Tommi Laakkonen 7, joukkueen kapteeni Juho Mehtälä 9, Marko Viitasalo 13, Miska Partimaa 14, Joona Kallio 15, Tuomas Hinta 16, Aapeli Kärkölä 17, Rasmus Tähtelä 18, Pasi Haukipuro 19, Matias Laitila 20, Sakari Haukipuro 21, Jere Aakko 22, Tomi Vanhanen 24, Artem Martin Mianov sekä 27, Iiro Kärkölä. Ja toimihenkilöinä vastuuvalmentaja Ilkka Heikkilä, joukkueen johtaja Jani Peltokangas, toimihenkilöinä Seppo Aho sekä Juha Haukipuro. Ja puolestaan sitten tuo kotijoukkueen kokoonpano. Maalivahdit 31, Niilo Tikkanen ja tänään torjuntavastuussa oleva 73, Perttu Savolainen. Kenttäpelät 4, Iivo Holappa 6, Antti Pinoniemi 8, Topi Ämmänpää 10, Joni Ämmänpää 16, Jukka Keränen 22, Jani Korva 26, Jarno Suorsa 27, Ville Ratilainen 37, Kalle Rajala 44, Janne Soronen 45, Olli Kalauta 66, Joona Heikkinen 68, Miikka Puolakanaho 74, Kasper Kokko 77, joukkueen kapteeni Panu Lipponen 82, Samuli Niskakangas 87, Toni Oilikin 88, Eetu Ämmänpää sekä 91, Matias Mikkola. Ja vastuuvalmentaja Ville Heikkinen, lisäksi valmennustiimistä Kimmo Holappa, Tomi Kaare huollossa, Mauri Hiltunen sekä Pekka Holappa. Kohonen ja Parkkila ovat tämän ottelun oikeuden jakajat ja tästä se lähtee pikkuhiljaa. Tämän kevään pudotuspeli sitten käyntiin Utajärven urheilijoiden osalta. Haapaveden urheilijat vastaassa. Mehtälän, kapteeni Mehtälän kentällinen vierailta. Tähtelä ja Kärkölä laidolla, Haukipuro ja Vanhanen puolustuksessa. Kotijoukkue laittaa korvan kentällisen. Korva, Joni, Jani Korva keskellä. Joni Ämmänpää ja Topi Ämmänpää laidolla puolustuksessa. Kapteeni Panu Lipponen ja Danne Soronen. Ja siitä kiekkoa jäähänä. Näin on tämä kolmosdivaarin puolivälin eräkamppailu käynnissä. Ämmänpäälle tulee ensimmäistä paikkaa. Siitä ampuu Joni Ämmänpää takakulmasta. Kuitenkin menee tuo Ämmänpää veto ohi. Viivasta irtoaa Soronen. Laittaa kiekkoa tuonne päätyyn. Sinne Ämmänpää taistelemaan, mutta näin pääsee lähtemään. Siitä sitten Mehtälä. Mehtälän hyvä puolenvaihto. Ja siinä tulee sitten vetopaikkaa, mutta siinä vähän mailaa välissä kotijoukkueen pelaajalla. Näin pääsee puottamaan Vanhaselle viivaan, sieltä Huskit. Vanhasen vetoo kuitenkin selvästi maalista. Nyt olisi menossa Ämmänpää ja sinne tuleekin Joni Ämmänpäälle kiekko. Ämmänpää ampuu! Ja lähellä on kyllä avausmaalia siitä. Kyllä lähtee, sanotaanko, että aika nälkäinen kaveri on Harri tämä Joni Ämmänpää heti tähän pelin alkuun. Joo, heti kaksi huipputonttia ja irtoaa kyllä heti tuossa, kun saivat puolustusalueella kiekon tuota katki tuossa Topi, niin irtos kyllä komiasti heti tuonne ja hyvin haistaa tilanne. Ja nyt on Matias Mikkola, jota Harri nosti esille tuossa ennen peliä, juuri kiekkoa toi siitä alueelle. Nyt pääsee sitten Viitasalo keskialueella kuitenkin häneltä vielä kiekon. Joni Ämmänpää laittaa sitä tuonne Huskien alueelle ja lähtee vaihtoon. Kokko karvaamaan. Kasper Kokko tämän kentän sentterinä vihreä paitaisella kotijoukkueella. Kasper, hänen pikkuvelensä Niklas Kokkohan on erittäin lupaava maalivahti. Saipassa tällä hetkellä torjuu, kun Oilinkin tulee vasemmalta, mutta ei pääse vetämään. Hyvin ottaa siinä Viitasalo Oilinkin kiinni niin, ettei päässyt Oilinkin tuosta kuitenkaan vetämään. Viitala hakee siitä Kalliota. Ja näin kiekko tulee keskialueen puolelle. Olli Kalauta laittaa kiekon Huski päätyyn. Samalla vaihtaa Huskit lennosta uusia pelaajia. Kanula puottaa kiekkoa omaan maalin taakse Laitilalle. Matias Laitila uudelleen kiekkoa siihen viereen Jere Aakolle. Näin lähtee hyvää laidan kautta avaus ja sieltä pääsee tulemaan sitten Haukipuro. Haukipuro puottaa, veto lähtee terävästi, mutta ohi menee siitä Roinisen veto. Hyvä puotto Haukipurolta, Roinisen takia aika terävä veto Harri, mutta ohi menee. Kyllä, ja kovasti karvaa kyllä UU, ainakin nyt kahdella ensimmäisellä kentällä, jopa kolmella painetta kiekolliseen. Kovaa tulevat päälle. Nyt tulee sitten UU jälleen tuonne hyökkäysalueelle, siitä laittaa Lipponen kiekkoa päätyyn. Heikkisen kentällinen UU:lta tällä hetkellä, Heikkinen Holappa ja Eetu Ämmänpää, kun viimasta vetoa tulee. Siellä torjuu Volteen Aho, kiekon nappaa Lipponen. Näin kiekossa sitten Heikkinen, yleisö alkaa vähän lyömään kättä yhteen. Mukavasti on porukkaa Utajärven jäähallissa tuttuun tapaan. Sitten Roininen ja Roininen laittaa kiekon vain tuonne, UU päätyy. 2,5 minuuttia pelattu ottelun avauserää, lukemat 0-0. Huomenna pelataan heti perään sitten tuolla, nyt oli väärä vaihto muuten lähellä siinä UU:lla. Huomenna pelataan tosiaan Haapavedellä osa 2 ja tarvittaessa osa 3 sitten sunnuntaina täällä Utajärvellä.
Näin rakentaa siitä hyökkäykseen lähtöä vierasjoukkue. Ei kuitenkaan sen valmiimpaa tästä. Ja näin pääsee sitten Uskit siitä keskialueelta laittamaan kiekkoa ja sinne tulee Kärkölä. Hyvin kuitenkin tulee puolustamaan Antti Pinoniemi. Pinoniemi edelleen taklaa siellä Kärkölää tuolla kulmauksessa ja näin pääsee kotijoukkue siitä kiekon nappaamaan. Keränen ja Jukka Keränen. Ja Keränen ampuu! Keränen, joka oli muuten syöttäjänä siinä maalissa, viime kevään ratkaisumaalissa. Kalle Rajala oli toinen syöttäjä. Kuka sen tuosta MP-veljestä sen ratkaisumaalin teki? Kyllä se taisi Ukko, eli Joni tehdä sen ratkaisumaalin. Ja vaarallisesti tulee Huskitkin noihin vastahyökkäyksiin. Aika paljon on tilaa tuossa keskellä, muutaman kerran päässeet tulemaan. Kova on vauhti kyllä tässä pelissä heti alkuun, ei tässä kumpikaan lähde säästelemään. Nyt tulee Joni MP:lle, syöttö siitä ja nyt on paikkaa. Kiekko jää kun ja nyt on ja sinne iskee Topi MP ottelun avausmaalit. Ja Utajärven jäähalli juhlii ottelun avausmaalia. Maalitekijä, oman kylän poika, Topi MP ja UU johtaa 1-0. Kyllä, siinä oli vissiin puolittainen vaihto kesken tilanne tuossa Huskeilla ja siinä oli päättäväisen näköisesti, tuli kyllä Joni tuossa ja haki aikaisemmin syötön tuohon Topille ja Topi pääsi sitten laittamaan tyhjiin tuosta jälkitilanteesta. Ja kyllä maalla on mukavaa, se on ensimmäistä kertaa Utajärven perjantai-illassa. Kyllä. Ja kyllähän maalla on mukavaa, pakko laittaa kiitokset Arja Oilingille, kun tulin tänne selostelemaan, niin pussukka mun kädessä tulee partavinkeliltä, siinä on vähän teetä ja hunajaa ja laskiaispulliakin mukana. Me saadaan jätkät erää tavalla syö laskiaispullia. Näin on MP:llä siinä. Kiekko sitten Joni MP. Joni MP pistää Topi MP:lle päätyyn. Topi MP puotto aika korkea puotto Lipposelle. Viiva ja siellä on paikkaa maalin edessä. Pääsee korva yrittämään. Hyvin kuitenkin puolteen Aho torjuu tuolla Haapaveden maalilla. Joni MP kiekossa. Pikku puotto korva pienestä kulmasta. Ja Kalle puolteen Aho ottaa hyvän torjunnan. Joo, ja on kyllä mahtavalla pelipäällä tämä U1, että koko ajan vyöryttää toisesta tuolla hyökkäyspäässä kiekkoa. Että jatkuvasti saa paineen tuonne päätyyn. Ja näin aloitetaan sitten täältä Huskien alueelta. Kasper Kokko siinä aloittajana, kun hänellä Uilinkia niskakangas laidoilla. Puolustuksessa Lipponen ja Soronen. Vanhanen vähän vaikeuksissa siinä Huski puolustaja, kun antaa hyvää painetta. Kotijoukkojen pelät Kokko yrittää kaivata ja pääseekin kiekkoon sitä hetkeksi, kunnes laittaa sitten Vanhanen tänne toiselle puolelle. Ja siitä lähtee sitten Huskeilta avaus. Se menee tuonne savolaisen maalia kohti. Siitä ei pitkään kiekkoa. Kohta 5 minuuttia täynnä ottelu avauserää. Kotijoukkojen Huskit johtaa 1-0. Topi MP maalille ja kiekko on Lipponen. Samalla vaihtaa molemmat joukkueet. Uusia pelaajia jäälle. Lipponen rauhoittaa oman maalin taakse. Viime kaudellahan Jani Korva oli tämän UU-kapteeni ja nyt on tällä kaudella sitten Panu Lipponen kapteenin seitä kantaa rinnassa. Antti Pinoniemi. Pinoniemi rauhoittaa sieltä oman maalin taitse kiekkoa toiselle puolelle. Näin lähtee pitkä avaus siitä. Holappa yritti tavata. Näin tulee sieltä sitten Heikkinen. Päätyy plekseihin kuitenkin tämä laukaus. Sitten Holapalle loistopaikka, mutta epäonnistuu Holappa vedossa. Kyllä mä pelasin hyvän paikan siihen Eetu MP Holapalle. Huskien vuoro yrittää, Eetu MP nappaa kiekko. Aika paljon tulee koukkua siihen sitten Laitila kiekkoon. Laitila laittaa kiekkoa sinne toiselle puolelle, Hintalle. Viivasta toimitus lähtee, menee kuitenkin ohi. Ohi tämä UU-toimitus, sitten Holappa ampuu, mailoja välissä, kimpoilee ja kimpoilee niin, että siitä pääsee Huskit pelaamaan kiekkoa keskialueen puolelle. 6 minuuttia pelattu, ottelu avauserää, lukemat 1-0. Keränen syöttää Ratilaiselle, Ville Ratilainen, pääseekö ampumaan? Ei pääse, sitten tulee paikkaa, mutta sieltä pelastaa hyvin Huskien pelaajat. Laitila pelastaa tuosta maalin edestä, tilanne jatkuu kuitenkin, kyllä tässä UU on nyt Aika paljon saa paineita tuonne Kuskin päätyyn. Kyllä on selkeästi Kuskin paikalla ja kyllä huomaa nyt, että ei pääse antaa ollenkaan painetta, että saa koko ajan niin rauhassa lähteä tuota omista ilman painetta, niin kyllä vyöryy kovalla vauhdilla koko ajan tuonne hyökkäysalueen. Kalaoja laittaa kiekkoa liikkeelle, Olli Kalaoja. 05 syntynyt pelaaja pelaa siis ristikko päässä. Viime kaudellakin pelasi tässä Utajärven joukkueessa. Sitten Mehtälä. Mehtälältäkin
laittaa kiekkoa liikkeelle, mutta tilanne kuivuu paitsi. On 6.46 pelattu ottelu avauserää, lukemat 1-0. Joo, ja alun vauhikkaan alun jälkeen kyllä UU on selkeästi nyt ottanut hallinnan, että on ollut pitkät pätkät tuolla Haapaveen päädys. Paitsi on jälkeen keskialueen puolella tuosta UU:n sinivivan tuntumasta aloitusta, mutta täällä on nyt joku... No eikä vaan... Siinä on... Irron näköjään jotakin pientä juttua tuosta pleksistä. Halle erottinen tulee. Pleksistä jotain juttu, irronnut vähän tavaraa tuosta kuskien vaihtoaition vierestä. 1-0 Topi MMM maalilla johtaa kotijoukkue. On ainakin oma silmä ollut todella vakuuttava tuo UU alku, että ensimmäiset vaihdot vähän niinku ehkä vähän kateltiin, mutta sitten on niinku ihan koko ajan vyöryy tuonne toiseen päähän. Ja varsinkin tuo korvan kentällinen niin on ollut kyllä todella kova. On. Näköjään siinä aletaan laitaa sitten vähän korjailemaan, joten tässä nyt jonkun aikaa kestää ennen kuin peliä päästään jatkamaan. Topi Ämmänpää maalilla johtaa UU 1-0. Syöttäjänä siihen Joni Ämmänpää ja Jani Korva, eli koko tuo ykkösnyrkki tuossa maalissa vahvasti mukana. Siellä laitaa korjaillaan tuolla Huskien vaihtoaitio vieressä ja nyt vähän kestää sitten, että päästäisiin peliä jatkamaan. Ainakin täällä selostamossa ollaan valmiina. Kyllä. Laihat ei meinaa nyt vaan kestää tuota ryskettä. MMP Joni siinä näyttää olevan ainakin yhtenä arkkitehtinä tuossa näyttää neuvomassa, että miten tuo tulisi laittaa. Eikö hänen saa tuo laitettua ja... Pikku hengähdystauko tuli nyt kyllä Huskeelle hyvää aikaa. Tuli kyllä, tuli juuri näin. Tuli kyllä vierasjoukkueelle hyvää saumaa, että kotijoukkueella aikamoinen mylläkkä päällä tuolla. Kuin tärkeänä näet, Harri, tuonne, että kotijoukkue pääsi tuon avausmaali iske. No varmasti tosi helpottava maali. Että se, mitä nopeammin se tulee, niin se sitten helpottaa tietenkin sitä jatkoa. Että ei tarvitse sitä miettiä. Ja tällä menolla niin varmasti tulee lisääkin maaleja, että on kyllä vahvaa tekemistä. Joo, siinä on tosiaan Kalle Vuolteen Aho muutaman kerran jo saanut venyä ihan kunnolla torjuntoihin tuolla Huskien maalilla. Kyllä. Porukka on ihan hyvin paikalla täällä. Joo, ainakaan tällä kaudella ei omaa silmää ole näin paljon, mitä on ollut itse niissä peleissä, niin ei ole näin paljon porukkaa, mutta vaikea niin kuin veikata, että paljonko tuolla on. Niin onko se sitten täällä Utajärjelläkin se, että kun tosipelit alkaa, niin kansa lämpenee sitten ja herää, että lähdetäänpä hallille katsomaan. Joo, ja taas ainahan täällä on hyvin ollut porukkaa. Olikaan joidenkin tilastojen mukaan, oliko neljänneksi niin kuin eniten koko kolmosdivarissa, niin täällä niin kuin yleisö keskiarvo tällä kaudella. Joo, hyvin on kyllä väkiä nytkin paikalla ja varmaan odotettavissa on, että huomenna on Haapaveellä myös paljon. Joo, varmasti on. Valitettavasti me ei pystytä Haapaveelle mennä kuvaille ja selostelemaan, kun siellä on Leijonat TV, niin se näkyy Leijonat TV:stä sen peli. Ollaan sitten kuitenkin valmiudessa, mikäli täällä sunnuntaina pelataan, niin tarvittaessa varmaan ollaan käytössä. Joo, eiköhän se aika järjesty, jos sinne asti mennään. Niin. Tässä on nyt aikaa, vaikka käydä katsomaan tulospalvelusta, että paljonko on kärppäpeli, kärpät HPK:han siellä pelaa liigassa ja on tärkeitä pisteitä molemmille joukkueille jaossa siellä. Kärpät on kärpät tietenkin mielii sinne 4 sakkiin ja HPK playoff-paikka. Oho, eka erä pelattu ja HPK johtaa 3-2. Westerholmin eka kertaa maalissa nyt. Topi Niemelä tehnyt 1-0.
Jakobson ja Leskinen syöttäjinä, Teemu Turunen kahteen yhteen, Kemppainen ja Tieksola syöttäjinä. Ja siellä on tullut paljon maaleja. Siellä on tullut paljon maaleja, kun 5 maalia eka erään. Siellä M-pää Jonikin on Jonistakin on moneksi. Että no nyt on Jonikin alkanut hommiin. Se ensin näytti, että se vähän niin kuin yrittää ohjata tuosta sivusta. Vähän suu kävi vaan, eikä tehnyt mitään. Mutta nyt on Joni näyttää, että sitten, että pistetäänpä tätä. Ja on siinä toinenkin M-pää vieressä. Ja sitten tämä Eetuko siinä on Topi tuossa. Näyttää olevan työjohtajana siellä vieressä. Topi, joo. Kenellä se on se musta pleksi? Topilla. Se ei vaan saa peleissä ilmeisesti pelata silleen, se on alkulämmittänyt vetää. Onko näin? Joo, joo. Okei, eli se käyttää vaan alkulämmittelyssä sitä, kun mä katsoin, että tuolla jätkällä kanssa se oli tuo alkulämmittelyssä musta pleksi, mutta se ei ole nyt pelissä. Joo, ja niin kuin Topi meinas sinne sulle ennen peliä, että se kertoo vaan kaverin itseluottamuksesta. Kyllä, kun mä kuutinkin, että onko noin ylimielinen, että lähtee mustalla pleksillä liikenteeseen, niin se on, että eikö itseluottamus on kohdilla. 7 torjuntaa Westerholmilla eka erässä kärppäpelissä ja 3 mennyt taakse. Joo, ja meidän kuvaaja tässä viestittää, että siinä oli ensimmäisen maali siinä uusinnassa oli jotain häikkiä, niin nyt tulevissa kuulemma toimii. Aha, eikö saatu eka maali, kun ei saatu uusintaa? No. Mitä tää? Seuraavat maalit nähdään sitten uusintana. Toivottavasti maaleja tullaan näkemään ja itse toivoo mahdollisimman tiukkaa tasaista peliä tietenkin, että nähtäisiin molempiin päihin onnistumisia. Ehdottomasti näin. Siinä on Huskin joukkuekin, niin mielenkiintoinen olisi tietää, että mitä, ja samaan tietenkin kotijoukkueeltakin, mutta Huskin joukkueellakin, niin nehän on töissä käyviä tyyppejä kuitenkin nuokin, niin, ja opiskelijoita, niin siellä on varmaan moni ollut päivän töissä ja sitten lähtenyt tänne työpäivän jälkeen. Joo, se on just näin, ja siksi nuo kokoonpanot monesti vähän elää, niin ollaan sillä sarjatasolla, että tämä ei vielä varmaan kovin moni ammatikseen tee, mutta joo, siinä tosiaan tuo vihreä paitainen kaveri, no nyt se on siinä tuo kymppinumero, niin se on Joni M-pää. Ei, Topi M-pää oli tuo toinen tuossa, sillä oli tosiaan alkulämmittelyissä se musta pleksi. Ja semmoinen niin kuin Ovechkinillakin ollut yhteen aikaan. Ja sitten tällä, kuka se oli se yksi venäläispelaaja, kyllä oli kans tuommoinen. Ovechkinillä se taisi ainakin olla ja se voi olla, että siitä johtuu se Topillakin taitaa olla. Niin, kun sillä on 8 numerokin. Joo, tilanne on tosiaan semmoinen täällä Utajärven jäähalleissa. Tuota laitaa nyt vähän korjaillaan ja lukemat on 1-0 UU-johdossa. Topi M-pää tekemällä maalilla syöttäjät Joni M-pää ja Jani Korva. Eihän tässä muuten mihinkään kiirettä. Huomenna ainoastaan sitten kello 11 tuolla Muhoksen jäähallissa U8 pelejä. Liki vastaan Muikki ja Liki vastaan Ahmat, niin niitä menee Bartavekeeseen kuvailemaan Bartaveke 2.0 YouTuben kanavalle. Ja siellä on Harrikin taitaa olla siellä hallilla sitten. Saa vaan mennä sitä Muikin U8-porukkaa. Joo, se on siinä. Mulla poika tai pojat pelaa siinä molemmat ja itse on siinä valmentajana nyt tämän kauan ollut. Ja huomenna sitten olisi taas pelipäivä. Ne on, pojat odottaa siellä innossa, kun kuulivat, että siellä on tulossa Kuvaaja ja selostaja paikalle. No niin, kyllä. Kestääkö aina jokohan meillä aika? No, maltetaan erätauolle. Meillä olisi tuossa nuo teet ja laskiaispullat tuossa valmiina, niin kyllä me vissiin otellaan erätauolle, että me niiden kimppuun käydään, jos tässä peli pääsee kohta jatkumaan. 6.46 pelattu ottelu avauserää. Ja joo, ja tässä tosiaan nyt on tuossa Keräsen Jukka on sopinut tälle kaudelle tuo Farromin kanssa mailasponsoria. Eli ilmeisesti meidän kuvaajakin on jonkunlaisen. Okei, onko näillä UU-joukkueella Farromin mailat? Minun tietojen mukaan Jukalla taitaa olla. Okei. Kehunut maasta taivaaseen, että älyttömän hyvä maila. Joo, niin ja tällä kuvaaja
kuvaajallakin taitaa olla jotakin suhteita sinne, kun nyt pisti tuonne Varrovin mainoksetkin tuohon ruutuun näkymään, niin onko Liekko Mailaa on sieltä Toljamollekin sitten irronnut? Joo, ei tarvitse laittaa kiekkoa pystyt, saa ylilajaa. Siellä on pikkuhiljaa laita kunnossa, niin päästään peliä jatkamaan. Joukkueiden kentälliset tosiaan tässä pelissä U1:ssä. Jani Korva keskellä laidoilla, Joni Ämmänpää, Topi Ämmänpää puolustuksessa, Panu Lipponen ja Janne Soronen. Kakkoskentällinen UUlla, Kasper Kokko keskellä, Toni Oilinki ja Samuli Niskakangas laidoilla, Matias Mikkola ja Antti Pinoniemi puolustuksessa. Kolmosen keskellä Joona Heikkinen laidoilla, Iivo Holappa ja Eetu Ämmänpää puolustuksessa, Olli Kalaoja sekä Miikka Puolakanaho. Ja nelosessa sitten vielä hyökkäjinä Jukka Keränen, Ville Ratilainen ja Jarno Suorsa. Ja 13 hyökkääjä Kalle Rajala. Siinä kotijoukkueen kentälliset. Huskien ykkösneen Mehtälä, Tähtelä, Kärkölä puolustuksessa, Haukipuro ja Vanhanen. Kakkossa Viitasalo, Kärkölä, Kallio, Viitala ja Laitila. Kolmossa Haukipuro, Roininen, Kanuula, Laakkonen ja Aakko. Ja nelosessa sitten hyökkäjinä Parttimaa, Hinta ja Martimiano. Siellä on saatu laita ilmeisesti korjattua. Joo, alkaa olla sillä mallilla, että laita on saatu korjattua, niin päästään peliä jatkamaan. Se on kuitenkin tärkeä tuo pehmuste tuossa pleksiä vasten, kun siihen kun tulee töötti, niin se on aika tärkeää, että siinä tuo pehmuste on. No niin, tästä lähtee peli jälleen käyntiin. 1-0 johtaa UU Joni Topi Ämmänpään tekemällä maalilla, paitsi jo tilanne tässä päällä. UU joutuu purkamaan sen ja siitä saa rauhassa sitten lähteä vieraat rakentamaan hyökkäystä. Kärkölä. Viitasalo, Kärkölä, Kallio hyökkääjinä puolustuksessa, Viitala ja Laitila. Ja nyt karkaa Topi Ämmänpää puolittain läpi ja tekee maalin. Topi Ämmänpää siirtää U2-0 johtoon läpi ajosta. Ämmänpää viimeistelee ja näin. Sama mies toista kertaa tässä. Ja maalla on mukavaa, soi toista kertaa täällä Utajärjellä. Nähdäänkö hiastuksena? Ämmänpää läpi. Tuo on niin kuin silmiinpistävä noilla Ämmäpääveljeksillä. Nyt Topi teki samaa, mitä toisti Joni tuossa aikaisemmissa pelin alussa, että miten ne irtoaa tuosta, kun ne saa riisto omissa, niin sitä on selkeästi niin kuin harjoiteltu tai painotettu, mutta hienosti irtosi yksilöpi tilanteessa. Joo, ja vaikka siinä sai häirittyä tuo Huskin pelaaja, niin siitä huolimatta Ämmänpää sai siitä viimeisteltyä maalin. Erätavulla korjataan tuo hiastushomma, joten toisesta erästä lähtien sitten nähdään hiastuksetkin. Näin tuo Kokko kiekko ja Kasper Kokko. Terveisiä vaan sinne isälle äidille, Johanna äidille ja Tomppa isälle, jos sattuu vastaattimen äärellä olemaan. Totta kai pikkuveli Nikelle kanssa. Kovasti terveisiä tätä Utajärveltä. Näin siitä lähtee sitten Mikkola. Mikkola laittaa kiekkoa päätyyn. Siinä sai Niskakangas äsken pikku tällin tuolla tilanteen jälkeen. Näköjään vähän parsitaan tuolla vaihtoehtoisessa kuntoon. Toivotaan, ettei Niskakankalla pahempaa ole. Holappa. Iivo Holappa. Ja tuossa ennen peliä sain korvanappiin tiedon, että olisi sen Henri Holapan poika. Pitääkö Harri paikkaansa? Kyllä, pitää joo. Voidaanko puhua, katsotaanpa kun Holapalle siinä kiekkoa, siinä Ämmänpää, näin pääsee Eetu Ämmänpää kiekkoon, pyöräyttää, yrittää vetää, mutta välissä Huski pelaajaa ja näin lähtee Huskit sitten Kärkölälle, Kärkölä käyttää siinä Vanhaseella takaisin Kärkölälle, Kärkölä syöttö keskustaa, mutta siellä on ensimmäisenä sitten Puolakanaho, nyt pääsee kuitenkin siitä rakentamaan tilannetta Huskit, Puolakanaho tulee hyvin tilanteeseen, kohta 9 minuuttia avauserää täynnä. 2-0 johtaa kotijoukkueet molemmista maaleista vastannut Topi Ämmänpää. Nyt tulee paha harha syöttö ja siitä vielä hakee syöttöä Juho Mehtälä. Ehkä olisi voinut lähteä itsekin kokeilemaan. Ois voinut jo. Nyt on Huskella otetta selvästi, kunnes pääsee Eetu Ämmänpää nappaamaan kiekon ja näin lähtee nostamaan 2-2 vastaan. Tullaan Ämmänpää ja Holappa. Ämmänpää kaatuu ja siitä tulee rangaistus Huskeille. Ottelun ensimmäinen rangaistus tulee tästä. Kun pääsee Mehtälä koskemaan kiekkoon, niin siitä vihelletään peli poikki. Joo, siinä Eetu
haasto hyvin ja hankki tuo ikään kuin tuo jäähy, että joutui vähän mailalla ronkkiin sinne luistimiin ja siitä jäähy. Ja nyt nähdään UU-ylivoima, joka on ollut kyllä tällä kaudella aika todella hyvä, ainakin niissä peleissä, mitä itse on nähnyt. Niin, UU-ylivoima ja siinä on tosiaan Topi M-päin on pistänyt kaksi kertaa tähän otteluun kiekon reppuun. Juuri M-päälle kiekko pelaa siitä Jonille. Joni päätyy. Näin saa heti ylivoimaa tästä käyntiin. Uudelleen Joni viivaan Topi M-päälle. Ja siitä lähtee veto ja sen torjuu Vuolteen Aho. Ja siitä onnistuu purkamaan sitten kiekon toiseen päätyyn. Vierasjoukkue Huskin. Ratilainen tuossa hyökkääjänä myös tässä ylivoimassa. Nyt on Ratilaisella kiekko, Ratilainen Keräselle, Keränen Ratilaiselle. Ratilainen puottaa vähän summassa ja siitä pääsee kyllä sitten Viitasalo. Ja Viitasalo lähtee syöttämään, se tulee suoraan kuitenkin Lipposelle. Lipponen päätyy, Ratilainen, Keränen. Hyvin puolustaa siinä kuitenkin sitkeästi Aakko. Huski pelaajista, Jere Aakko siinä puolustamassa. Nyt tulee Ratilaiselle, puottaa viivaa Topi M-päälle. M-päin. Ja sitten Joni M-pää ampuu kiekon maaliin. Ja UU johtaa 3-0 ylivoima maaliin. Topi M-pää tarjoilee Joni M-pää tinttaa suoraan syötöstä. Ja maalla on mukavaa. Soi kolmatta kertaa Utajärven perjantai-illassa. Ja silmiinpistävää tuossa maalissa niin kuin aivan maailmanluokan tuo UK:n laukaus, Joni laukaus, mitä kovasta syötöstä, suoraa syötöstä, niin ei vaan kerkeä maalivahti tuohon mukaan, että harva tässä sarjassa ampuu noin hyvin suoraa syötöstä. Aivan jäätävä laukaus kyllä suoraa syötöstä. Joni M-pää tinttaa Topi M-pään tarjoiluista ja UU johtaa ja kyllä yleisöä hellitään nyt. Kyllä. Pieni tauko oli tuossa, kun kaukalua korjattiin, niin, mutta yleisö ei poistunut kuitenkaan, vaan sitkeästi istui tällä hallilla. Joo. Niskakangas näyttää olevan kentällä myös. No niin, se on hyvä tieto, että Niskakangas siellä juuri kiekko on Niskakangas. Ei sen vaarallisempaa siinä, vaikka häntä vähän parsittiin. Ja sieltä sitten Niskakangas laittaa kiekkoa Oilingille. Toni Oilingi, pääseekö vedoille? Toni Oilingi lähtee syöttämään hänen pikkusiskonsa. Iinahan torjuu kiekkoja tuolla Kärppien naisten joukkueessa. Isä Tero ja äiti Arja ovat tuttu näkyy. Niin Raksilan kuin täällä Utajärven hallin lehtereillä, kun kiekko tulee siihen maalin eteen. Nyt on ensimmäistä kertaa oikeastaan siinä UU:kin vähän pinteessä ja maalivahti Savolainen joutuu olemaan hereillä tuolla maalilla. Kunnes kiekko on niskakangassa, hän pois, nostaa vaan omista pois ja siitä tulee pitkä kiekko tästä. Nyt oli oikeastaan ensimmäinen tuommoinen kunnon hässäkkä tuossa UU-maali edessä. Joo, pääsivät tuohon maali eteen tulemaan ja tuokin aika nöyrästi kuitenkin sitten purkavat tuon kiekon tuolta omista pois, niin kuin varmasti sanottu, että jos se hätää tulee, niin lyvää se kiekko omista pois. 11-19 pelattu ottelun avauserää. 3-0 Utajärven urheilijat johdossa Haapaveden urheilijoita vastaan. Kokko aloituksessa kotijoukkueelta. Niskakangas laidan kautta vain kiekkoa omista pois. Ja Viitala nappaa kiekon. Viitala laitilalle. Pakki pakkia. Uudelleen Viitala. Vähän meinaa nyt olla nuo avaukset uskeilla sillä, että siihen pääsee katkomaan kotijoukkojen pelaajilta. Siitäkin on päästä Heikkinen yrittämään. Joona Heikkinen näin nostaa sitten puskit omista kiekkoa pois. Ja siitä vihelletään korkeasta mailasta peli poikki. Kyllä oli vähän samaa mieltä kuin Holappakin, että ei ehkä ollut, mutta vihelletty mikä vihelletty. Joo, ja muutaman kerran UU hyvin katkaissut tuosta keskeltä ne avaussyötyt. Aika rohkeita syöttöjä tuohon keskustaan. Niin, se näyttää siltä, että Huskit aika rohkeasti lähtee tuosta keskeltä yrittää omista pois ja UU pääsee katkoon ne. Kyllä. Holappa. Siellä sitten pakki ja Kalaoja. Keskialueella katkoo nyt sitten Kärkölä. Kärkölän hyvä lätty viereen ja veto tulee ja nyt on vaikeuksissa. Mutta hyvä torjunta Savolaiselta. Lähtipä napakka veto sieltä Huskin pelaajalta. Siinä oli tilanne, että Huskeilla maalivahti Savolainen kuitenkin UU-maalilla tilanteen selvittää. Ja peli vieletään poikki. Siitä rangaistus tulossa nyt. Ja se tulee Holapalle estämisestä näin. Iivo Holappa 2 minuuttia estäminen ja
Huskit pääsee pelaamaan ylivoimaa. 12-11, ottelun avauserää pelattu. 3-0 johtaa kotijoukkue. Oikealta puolelta Perttu Savolaisen maalilta katsottuna aloitus. Topi Ämmänpää kotijoukkueen aloittajana vierailta. Siinä Juho Mehtälä, kuskikapteeni Mehtälä voittaa 100-0 aloituksen viivaan. Tähtelälle, Tähtelä siirtää tänne oikealle Haukipurolle. Haukipuro valelaukaus ja sitten kääntää maalin kulmalle ja siellä on paikkaa ja VGG maali. Sieltä se kavennusmaali tulee. Siinä ei kerkeä kuin 10 sekuntia kulua tuota rangaistusta, kun Huskit tulee 3-1. Tämä teki Harri Pelille hyvää, että Huskit saa kavennuksen tähän. Kyllä. Otteluun. Just näin, ja siinä jäi vähän tommonen, siinä oli neljä UU-miestä ja sitten jäi irtokiekko vähän tuohon Haskin pelaajille vähän niinku. Mut hyvä nousu pakilta ja hajotti sen neljän ja haki tuonne maalikulmalle vielä paikan ja siitä sitten tuota jatkotilanteesta pääsi lyömään tyhjiin tuo. Tomi Vanhanen maalintekijänä ja näin tulee tuo Huskit 3-1 ja ylivoimalla. Mikkola. 12,5 minuuttia. Avauserää pelattu. 3-1. Johtaa UU. Mikkola. Mikkolan syöttö Ratilaiselle ja näin lähtee UU nostamaan. Ratilainen laittaa kiekkoa liikkeelle. Suorsa kiekon perään ensimmäisenä. Hyvin tulee tilanteeseen kuitenkin Aakko. Saa siinä horjotettua Suorsaa. Keränen. Mikkola loistava syöttö, Keränen ampuu ja ylärimaa. Olipa Mikkolalta maailmanluokan tarjoulu, mutta hyvä on Keräsen vetokin. Oli. Nyt tulee toiseen päähän paikka, Haukipuro löy ja hyvin tulee Mikkola, saa sen verran häirittyä, ettei Haukipuro pääse siitä vetämään. Nyt tapahtuu molempiin päihin. Ensin Keräsenä ylärimaa ja nyt oli se toiseen päätyy Haukipuro, mutta Mikkola tuli loistavasti tilanteeseen katkomaan. Reilu 13 minuuttia pelattu ottelun avauserää. 3-1 johtaa UU. Ja nyt on saanut selvästi tuosta kavennusmaalista myös Huskit vähän virtaa, kunnes kiekon nappaa Topi Ämmänpää. Kaksi maalia viimeistelyt Ämmänpää. Numero 8 lähtee ampumaan ja rangaistus on tulossa. Huskeille tuomari Kohosella on käsi ylhäällä. Sen merkiksi nyt kun koskee siitä Huskin pelaa kiekkoa, niin siitä sitten viheletään peli poikki. Huitominen rangaistuksen syy ja Matias Laitila. Lähtee rangaistusaitioon. Huitomisesta 2 minuuttia Matias Laitila ja sitten nähdään jälleen tätä UU-ylivoimaa. Kyllä, ja teki kyllä pelille hyvää tuo Huskien maali tuohon, että saivat kyllä virtaa, mutta nyt tuli vähän huono aikaan tietenkin tämä jäähy ja nähdään, että jatkuuko 100% ylivoima. Joo, mutta nyt on eri ylivoima kentällä. Tässä on Korva Holappa, Eetu Ämmänpää, Jarno Suorsa ja sitten siinä on tuossa viimassa Heikkinen. Tässä on 5 hyökkääjää tässä nähdäkseni tässä ylivoimassa. 5 hyökkääjällä, ei tässä pakkeja taida olla yhtään. Joo, kyllä on. Ja Heikkisen Joona on pelannut tällä kaudella myöskin pakkina. On älyttömän hyvä kiekollinen tuossa viivassa. Rauhallinen. Okei, älyttömän. Se pelaa nyt tässä pelissä vaan kolmosen sentterinä. Niin jos on pelannut pakkia, niin nyt siinä juuri Heikkiselle pelataan kiekko viivaan. Heikkinen viereen Suorsalle. Suorsan rysty Holapalle. Näin Holappa. Heti saa UU tästä ylivoimaa käyntiin. Kiekossa Suorsa. Suorsa laittaa maalin taitse Korvalle. Nyt tulee hyvin siihen Huskit kahdella päällä ja saavat purettua keskialueen puolille. Pääsevät vaihtamaan sitä ainakin yhden pelaajan, kunnes tulee Heikkinen oikealta. Kiekkoa laittaa ränniin. Täältä nousee Holappa, mutta siihen ennättää ensimmäisenä. Viitala ei onnistu kuitenkaan purkamaan. Näin tapellaan kiekossa tuosta Huskien vaihtoehto edessä. Tulee Eetu Ämmänpäälle viimaan. Eetu Ämmän, miksi ei laita viereen, mutta laittaa Korvalle ja Korva lyö kiekon maaliin. Itse kritisoi vähän, että miksi ei laita kiekkoa Suorsalle, mutta näkeekin Korvan ja siirtää Korvalle ja Korva lyö kiekon maaliin. Se on 100% tuo ylivoima. 14-22 meidän tuottelu avauserää. 4-1 maalin tekee viime kauden kapteeni Jani Korva. Kyllä, tuossakin oli semmoinen, näki Eetusta, kun lähti tuota maalia kohti, että sillä oli päättävästi tiedossa, mitä tekee. Niin kuin, aluksi mäkin katsoin, että siellä oli Suorsa toisella puolella vapaana, mutta niin kuin näki tuossa heti, että tiesi, mitä tekee ja haki tuonne vasemmalle puolelle Korvalle syötön ja
Jani pääsi laittamaan tyhjää maaliin melkein. Joo, ite kritisoi vähän, että miksei syötäkö suorsaa ihan vapaana, että onko nui yty, että nousee yksi maalille, mutta se olikin nähnyt, että Korva on raitin pelänä, pääsee suoraan vettää syötöstä tyhjää maaliin. 5,5 minuuttia jäljellä, ottelu avauserää, lukemat 4-1. Ja sitten kun tulee Oilinkin paikka, siinä kaatuu Oilink ja nostaa rystyn ja kiekko yli. Aina toinen päätyy verkkoon. 4-1 johtaa Utajärven urheilijat, Haapaveden urheilijoita Huskeja vastaan. Mehtälän kentällinen vierailta, Mehtälä, Tähtelä, Kärkölä. Hyökkäjinä Vanhanen puolustuksen yhdessä Haukipuron kanssa. Kotijoukkueelta kokoon kentällinen Kokko Oilinki, Niska Kangas, Lipponen sekä Soronen. Kuskit aloituksen voittaa omassa päädyssä, mutta hyvin tulee siihen Oilinki. Saa käännettä, että kiekko nappaa Vanhanen hyvin, viristää siitä, nyt on paikka, mutta ei saa Kokko siitä. Kiekko hyvin, Niska Kangas sai riistettyä ja pelasi Kokolle paikkaa. Nyt lähtee kuitenkin nostamaan sitten Kärkölä, laittaa kiekkoa liikkeelle Mehtälä. Kiekkoon. Heti on kyllä vihreä paitoja kimpussa. Ei siellä paljon ole Huskeilla mahdollisuuksia tuolla toistaiseksi ollut. Ylivoimalla se maali. Ja oikeastaan 1-2 paikkaa tähän erään. Vajaa 5 minuuttia jäljellä ottelun avauserää. Jälleen Holappa ilmasta ottaa kiekkoa alas. Onkohan pesäpalloakin pelannut tämä Holappa, kun näyttää niin taitavasti ilmastakin tuohon kiekkoon osuva. Joo, ja kovia taklauksia on tullut nyt Huskien puolelta varsinkin, että selkeästi ajavat vähän tilanteen jälkeenkin. Niin kuin. Ja nyt tulee Heikkinen ampuu ja puolteen aho torjuu. Niin Huski on pakko tehdä jotakin nyt, kun 4-1 on lukemaan, ettei tässä ihan karkaa jo tavoittamattomia tässä avauserässä. Heidän on pakko tehdä, onko tuo yksi asia sitten, että aletaan taklaamaan vähän kovemmin. Just näin, että yrittävät olla fyysisyydellä niin kuin horjuttaa nyt, mutta ainakin aikaisemmissa peleissä, mitä on nähnyt, niin Huski UU pystyy niinku vastaamaan hyvin siihen fyysisyyteen, että se on monesti. Ja Suorsalla kiekko, Suorsa vetää, mutta siinä pelaajia välissä. Keränen Suorsalle, uudelleen Keränen, yrittää maalin eteen, siellä se pyörii ja Huskit saa pelastettua kiekkoa tuosta aivan maalin edustalta. Ratilainen, Laitila liimaa Ratilaisen päätyyn. Keränen, kaksi pelaajaa Keräsen kimppuun, kiekko nappaa Suorsa. Suorsa. Näikko Harri tuossakin, niin kaksi pelaajaa piti mennä Keräsen kimppuun, ja saivat kiekkoa pois. Ja nyt on maalin edellä, lähellä on. Pinonimi toimittaa viivassa, Keränen ohjaaja hiukan menee maalista ohi. 4 minuuttia vajaa jäljellä, ottelu avauserää. Ja sitten Mikkola rauhoittaa. Näin saa molemmat joukkueet aikaa vaihtaa, kun Matias Mikkola pää ylhäällä katselee. Otetaan vielä toisen kerran, sitten puotetaan sinne omiin kiekkoa puolakan aholle. Ja Mikkolakin on valmis lähtemään vaihtoon. Kohta 16,5 minuuttia täynnä, ottelu avauserää. 4-1 johtaa kotijoukkue. Huskeja vastaan, Kalaoja saa ottaa taklausta vastaan siinä Kanulalta. Kalaojakin on nuoresta iästä huolimatta tottunut fyysisesti pelaamaan, niin hän ei varmaan kaihda noita. Varmaan tykkääkin siitä Kalaojakin, kun vähän tulee kontaktia. Kyllä on erittäin fyysisesti. Joni Jämmän päälle petopaikka ja loistava Vuolteenahon torjunta. Ja sitten Korva pyöräyttää, siinä kaon ja kyllä se on siinä! Se on siinä ja siitä tulee hattutemppu ja sinne lentää torin kipparin hattu. Topi Jämmän päälle, 3 maalia tähän peliin ja sinne lentää Topi! Lakki! Topi Jämmän päälle, kipparin pizzan lippalakki muistoksi noista 3 maalista. Joo, siinä taas pääsi Topin nauttiin tyhjään maalin siirtään kiekon käytännössä. Nopea kiekon riisto tuossa heti, kun Huskit pääsi kiekkoon ja ei kauan mene, niin kiekkoon maalissa. Tämä on hyvä tämä näiden maalilla ollut. Tämä maali on mukavaa. Mennään ihan jälä alle. Ja oikeasti maalla on ihan mukavaa. Kyllä. Kolme minuuttia jäljellä. Avauserää. Ei pitkää kiekkoa tästä. Lipponen. 5-1 johtaa Kokko. Siinä kuitenkin Huski, Kokko pääsee uudelleen puolta. Siinä on paikka ja uutta paikkaa ohi pomppii kuitenkin tämä yritys. Niska Kangas pääsi 2 kertaa yrittämään. Lipponen. Näin vaihtaa molemmat joukkueet. Ja Lipponen rauhoittaa oman maalin taakse. 2,5 minuuttia jäljellä avauserää. 5-1 johtaa Joko tämä Harri eka erässä tämä peli ratkesi? No siis on sen verran vakuuttava ollut kyllä tehokas tuo UU, että niin
en nyt sano, että tämä ratkenut on, mutta tota, yllätti ittenikin, kuin kova UU on ollut tässä. Ja nyt tulee seuraava paikka ja tolppaankin lauttaa Eetu MMpää. Tolppa pelastaa siinä, Huskin kuudennelta takaiskunta, Kärkölä viereen, Mehtälä vielä ja maali, ja tämä on tärkeä maali, ja tämä tekee tälle ottelulle hyvää. Mehtälä ja Kärkölä tutkapari värkkää siitä 5-2 kavennuksi, joten enää voi siellä sanoa näin, 3 maalin karkumatkalla on kotijoukkue, tämä on tärkeä kavennusmaali. Oli ja vähän pienellä onnenkantamoisella meni 2 tai 3 pelaajan läpi, tuo hieno lätty kylläkin tuohon viivan päälle, mutta pari hienoa syöttöä sen jälkeen ja sitten kiekko tyhjiin, mutta oli tuota vähän onnekas tuo heitto, mikä meni tuossa, sitä yritettiin polvellakin tuossa peittää, mutta hieno syöttö kaiken puolin, mutta pikkusen onnella meni tuosta viivan päälle. Mutta hyvin kyllä näki siinä Mehtälä ja Kärkylä, että on ne pelimiehiä, kun ne paikka saa, niin kyllä ne kiekon pistää maaliin. Kyllä, upea viimeistely sitten, kun saivat tuossa viivalla kiekko. Vajaa 2 minuuttia jäljellä ottelu avauserää. 5-2-7 maalia nähty tähän avauserään. Harmi, kun meillä ihan ne on hiastukset toiminut, mutta yritetään saada ne toka erässä. Ei nämä maalit vielä tähän jää tässä perjantai-illassa. Näin luullaan ja tullaan, tai tiedetään ehkä. Ja tullaan vielä näkemään hidastuksenkin tässä pelissä. Vanhanen hakee maalille. Ja nyt paikkaa maalin eteen. Ei aivan pompi kuitenkaan kohdilleen. Tästä kun olisi päässyt Huskit pistämään vielä kuiteen 3 tähän erään loppuun. Sitten Ratilainen ampuu ja pomppii vaarallisesti siitä Kallion mailan kautta, mutta pomppii kuitenkin ohi ja uutta paikkaa siellä Volteen Aho torjuu maalilla. Vähän reilu minuutti jäljellä, ottelu avaus erää. UU johtaa 5-2 tätä puolivälin eräkamppailua osa ykköstä Huskeja vastaan. Kun Keränen viime keväänä mestaruusmaali ratkaisee mestaruusmaalin syöttäjä. Nyt pääsee polkemaan siitä pelaaja, häntä rikotaan, eikö ollut mitään. Itse olisin jo melkein huutanut, että olisiko rankkarin paikkaa, kun tuolla roikutaan, mutta ei kuitenkaan tuomari tähän menee. Lähtelä oli siinä läpiajossa ja nyt olisi menossa Joni Jämmänpää, mutta ei huomaa sieltä puolustaja Soronen. Siellä olisi Joni Jämmänpää ollut aivan vapaana menossa yksin läpi, sitten pienestä kulmasta yrittää sieltä Kärkölä, mutta ei kohdilleen. Nyt pääsee Lipponen kiekkoon. 30 sekuntia avauserää jäljellä. Lipposen nosto. Hyvin ottaa Keränen kiekkoa matkaan. Näin tulee Keränen. Ampuu! Ja sen torjuu maalivahti Volteen Aho. 20 sekuntia jäljellä. Keränen toimittaa. Toimittaa maalista ohi. MMpää päätöön. Jo Topi MM päälle, mutta kiekko pääsee nappaamaan Laitila. Sieltä lähtee Laitila tuomaan. Mukavasti tulee jälleen tuttuun tapaan täällä Utajärjen jahdessa tämä makkaran tuoksu tuolta toiselta puolelta. Pakko nyt mä erään tavalla. Ja nyt on paikkaa vaan edes. Ei onnistu kuitenkaan. Näin on avauserää, Harri, pelattu ja 5-2 johtaa kotijoukkue. Joo. Miten lyöt nippuun tämä avauserää? Minkälainen avauserää nähtiin? No siis yllätti ittenikin, pakko niin kuin sanoa rehellisyyden nimissä, että UU oli niin kuin aivan älyttömän tehokas ja kovaa kyllä tähän, että otti niin kuin pelihallinna aika nopeasti tuossa haltuun ja 5 maalia ensimmäisen erään, niin aika kova suoritus. No 2 maalia, mitä Huskit tuossa teki, niin alivoimalla se, tai ylivoimalla tekivät sen toisen siitä maalieste ja sitten tuo toinen oli tosi hieno maali. Pelille hyvä, että on 3 maalin ero, että säilyy vielä niin sanottu kiima tässä pelissä, mutta vakuuttava ensimmäinen erä oli kyllä UU, yllätti ittenikin. Joo, mä olen samalla, Harri, kun siinä käyt eka erää läpi, niin mä olen jo kaatelen täällä teetä. Aletaan nauttimaan näitä Arja Odingin tuomia teetä ja laskiaispullia. Niin, yllätti tuo, että UU tuli noin kovalla sykkeellä tuohon. Että ei siinä oikeastaan, siinä ei paljon vierailla ollut. Pari paikkaa ja siinä. No kyllä se näin käytännössä oli, että se paine oli niin kova koko ajan. Just meinasin siinä ennen ylivoimamaalia sanoa siitä, että niin kuin mitä alivoimia nähnyt tällä kaudella, miten UU antaa alivoimallakin koko ajan sitä painetta, niin olisi ollut mielenkiintoista nähdä se siinä, mutta onneksi tuli se maali siihen niin kuin YV:llä, mutta siis tuo liike ja paine, millä ne koko ajan niin kuin paineistaa vastustajia, niin se on vaan niin kuin tällä hetkellä niin vahvalla tasolla, että vaikea on niin kuin heitä kyllä tosissaan haastaa nyt tällä hetkellä. Joo, nyt erätauko ja 13 minuutin kuluttua sitten. Ottelu toiseen erä. Kiva, kun olette siellä mukana nauttimassa huippu. Kolmas divari kiekosta.
pikkuhiljaa ottelun toiseen erään täällä Utajärvellä. 5-2 lukemissa kotijoukkue johdossa. 1-0 Topi Ämmänpää syötteenä Joni Ämmänpää ja Jani Korva. 2-0 Topi Ämmänpää, Panu Lipponen ja Joni Ämmänpää syötteenä. 3-0 Joni Ämmänpää syöttejä Topi Ämmänpää ja Panu Lipponen ylivoimamaali. 3-1 kavennus ylivoimalla. Tomi Vanhanen maalitekijä, Marko Viitasalo ja Pasi Haukipuro syöttäjinä. 4-1 ylivoimalla. Jani Korva maalintekijä, Eetu Ämmänpää syötteenä. Ja 5-1 hattutemppu Topi Ämmänpäälle. Syöttäjät Joni Ämmänpää ja Eetu Ämmänpää. Ja sitten 5-2 Aapeli Kärkölä maalintekijä, syöttäjät Juho Mehtälä ja Rasmus Tähtelä. Viisi, kaksi. Mitä Harri meinaa? Harri Pirne siis kommentaattorina, Partaveke selostajana ja kuvaajana kautta ohjaajana Matti Tolliamo. Niin, mitä meinaa? Höylä. Minkälainen toka erä tullaan näkemään? No, mielenkiintoista nähdä, että jatkuuko samalla paineella koko ajan, että vaan löysäänkö yhtään niin kuin kaasua. Että vähän niin kuin ajatellen huomista, mutta ja ennen kaikkea, että muuttaako huskit jotakin tässä. Niskakangas laittaa kiekkoa vasemmalle Oilingille, siinä kuitenkin pääsee huskipuolustus väliin ja laittaa kiekkoa toiseen päätyyn. Ja siitä tulee pitkä kiekko, joten aloitus viedään Haapavetisten puolustusalueelle. Niin, 3 maalin takaa jo asemassa on huskit, ei tietenkään seuraava maali, voidaanko sanoa, että seuraava maali on iso maali. Joo, legendaarinen sanonta pitää tässäkin paikkansa. Kokko kumartuu aloitukseen kotijoukkueelta. Mehtälä siinä vastassa. Sieltä Tähtelä puoltaa Vanhaselle. Näin lähtee Vanhanen syöttää Tähtelälle. Tähtelä nostaa vai roikkua omista pois. Kiekon perään Kärkölä. Siihen taklaa kuitenkin Soronen kylkeen. Kärkölä jäänpintaa, Soronen myös. Uudelleen pääsee sitten Janne Soronen kiekkoon. Soronen syöttää Niskakankaalle. Niskakankaan puolen vaihto Oilinkia hakien. Vähän jäi taas se syöttö ja Oilinki laittaa kuitenkin sitä kiekon päätyyn. Minuutti täyttyy ottelun toisesta erästä. 5-2 johtaa kotijoukkue UU ja rangaistus tulee koukkaamisesta. Tulee siitä Haukipurolle rangaistus, joten ylivoimalle pääsee kotijoukkue, kun Pasi Haukipuro nappaa koukkaamisesta rangaistuksen. Siinä nähdään nyt sitten. Siitä nähdään hidastettuna tämä tilanne. Nyt on hidastuksetkin käytössä. Siinä nähdään, kuinka Pasi Haukipuro kuppaa nurin siitä UU-pelaajan ja ylivoima kotijoukkueelle. Ja se on ollut todella tehokasta. Se on 100% ollut Topi Ämmänpää, Joni Ämmänpäälle. Ratilainen on tuolla päädyssä. Sinne Ratilainen ja Keräselle ykkösellä paikka, mutta ei aivan onnistu. Vähän tiuskii Keränen tilanteen jälkeen. Lipponen pyöräyttää päätyyn Ratilaiselle. Ratilainen Joni Ämmänpäälle, Ämmänpää Topi Ämmänpäälle. Se on jäätävä Joni Ämmänpään veto, jos se pääsee tuossa Topi Ämmänpään suoraan syötöstä. Niin kuin nähtiin avauserässä se ylivoimamaali, niin se oli kyllä, voidaan sanoa, höylä ihan huoleen tätä maailmanluokan suoritus. Kyllä. Niin kuin sanoin, että harva tässä sarjassa niin kuin noin hyvin ampuu noin kovaa syöttöä varsinkaan. Että se oli maailmanluokan laukaus. ...32 sekuntia kulunut Pasi Haukipuron rangaistosta. Aakko ja Vanhanen puolustukseen huskeilta. Hyökkäykseen siihen Iiro Kärkölä. Sekä sitten Marko Viitasalo. Viitasalo vastaa Keränen aloitukseen. UU-ylivoimassa Keränen, Ratilainen, Lipponen ja sitten Ämmänpäältä. Ämmänpäistä Topi ja Joni. 3 Ämmänpääveljestä pelaa siis tässä UU-joukkueessa. Kohta 2 minuuttia täynnä toista erää ja Keränen kaivaa kiekon. Keränen puottaa Lipposelle. Lipponen päätyy, Ratilainen. Ratilainen viivassa odottaa Topi Ämmänpää. Siihen tuleekin Topi Ämmänpäälle. Nyt syöttö ja sieltä laukaus suoraan. Hyvin on Volteen Aho mukana. Sen verran oli ehkä hiljainen tuo syötö, että Volteen Aho ennättää hyvin tuolla maalilla reagoida tilanteeseen. Eikä ehkä lähtenyt ihan sellaista vetoa tällä kertaa siinä Joni Ämmänpäältä, mitä olisi toivonut. Ja näin onnistuu purkamaan sitten huskit kiekon tuonne UU-päätyyn ja Topi Ämmänpää kiekkoa hakemaan. Syöttö hyökkää siniselle Holapalle. Holappa hyvin, Joni Ämmänpää laukoo. Ja lähtee vetämään siitä, Vanhanen kuitenkin välissä ja Vanhanen purkaa kiekon toiseen päätyyn.
Tämä Iivo Holappa on Partamekille aivan tuttu, tai siis aivan uusi kaveri. Ja täytyy sanoa, että on kyllä pistänyt silmää, että on kyllä hyvä pelimies, aika hyvä karvaamaan, pystyy katkomaan noita ilmastakin noita avauksia. On, ja siis on vielä kaiken lisäksi tosi fyysinen, että antaa hyviä kovia taklauksia. Ja poikkeuksellisen hyvä laukaus hälläkin, että niinku katsotaan, jos pääsee käyntiin. Holappa juuri karvaa kiekon tuolla päädyssä, yrittää pelata siihen keskustaan, mutta kiekko kimpoilee aina tuonne UU-päätyyn ja sieltä sitten Matias Mikkola kiekko. Mikkola pää ylhäällä totutusti laittaa kiekon kokoolle. Kasper Kokko. Kokko pyöräyttää. Näin on joukkue täysilukuiset. Nyt ei ollut tällä kertaa ylivoima tuottanut tulossa. Sitten Kokolle vetopaikkaa. Kokko ampuu vuolteen. Aho torjuu. Hyvin pelaa siihen. Niskakangas paikkaa Kokolle ja Vuolteenaho kuitenkin. Vuolteenaho ottanut tuolla huskimaaleilla muutamia ja huipputorjuntoja. Holappa tulee taitavasti kiekon kanssa, kiertää hyökkäysmaalia. Iivo Holappa. Sitten Niskakangas saa sinne kimppuunsa huskipelaajan. Kokko yrittää puottaa viivaa. Nyt on paikka karata siitä Kärkölältä läpi. Ajoo, hyvin tulee kuitenkin sinne. Toni Oilinkin oli sanomassa jälleen perossi häntä. Hyvin tuli Oilinkin puolustamaan. On, ja varmaan noista joukkueen parhaat jalat tällä Tonilla tekee erittäin tärkeää työtä monessa pelissä just tuolla omalla hyvällä liikkeellä ja hankki tuon äskeisen rangaistuksen. Niin, tuon joukkueen eteen varmaan tuommoinenkin pikkusuoritus. Tämä ei välttämättä helpolla moni näe, mutta siinä, että Oilinkin oikeastaan voi sanoa, että pelasti maalintekopaikan. Kyllä, juuri näin. Tuli hyvällä jalalla puolustuksen avuksi. Reilu 4 minuuttia pelattu, kun lähtee sieltä Roininen nostamaan sitten Huskin hyökkäystä. Ja siihen tulee Topi Ämmänpää antamaan pienen tööti sitten Roiniseen. Ja näin lähtee Soronen. Sorosen loistava ja siitä Topi Ämmänpää läpi. Vetää maali! 4. maali Topi Ämmänpäälle. 4.26 pelattu ottelu toista erää. 6-2 siirtyy UU-johto. Loistava avaus tuolta puolustuksesta. Soronenko se on, joka pistää siitä läpi Topi Ämmänpää? Kyllä oli loistavaa syöttö Sorosen Jannita tuosta. Ja näki Topista pikkusen ennen tuota, kun sai kiekon, niin napautti muutaman kerran mailan jäähä, että anna tähän, on täydessä vauhdissa ja siihen täydellinen syöttö. Ja maailmanluokan viimeistely niin kuin aina Topin. Voinko sanoa, että semmoinen teukkamainen, vähän semmoinen selänemäinen, että pari napautusta numerolla 8, pistäpä tänne kiekkaan, Soronenhan napauttaa. Semmoinen Kimmo Timonen, 4-4 pistää sieltä loistavaa syöttö selänteellä läpi ja pistää kiekon maaliin. Kyllä. Nimet kuitenkin vaan tässä niin, että Soronen ja Ämmänpää. Taisi ottaa Iivo nyt tuosta polovitaklauksesta jäähyn. Vähän niin kuin antoi niin kuin mahdollisuuden viheltää tuomarille. Tuomari mietti hetken ja nosti käden pystyyn. Ja näin pääsee Huskit ylivoimalle. Nyt olisi Huskien kannalta kyllä tärkeää saada heti tuon kotijoukkueen 6. maalin jälkeen niin maali tähän, kaverusmaali. Tosiaan tässä ottelussahan on otteluisäntänä Muhoksen K-Rauta. Kerrotaan terveisiä vaan sinne vastaanottimen äärelle, ellei täällä hallilla sitten ole paikan päällä. Vesa Pirnes, Muhoksen K-Raudan kauppias. Viime kaudella vielä pelasi tässä UU:ssa ja nosti mestaruuspyttyä Ylivieskassa silloin viime kevään. Kyllä. Tähtelä puottaa Mehtälälle. Mehtälä takaisin sinne hakee Tähtelälle, kiekko Vanhaselle. Vanhanen hyvin pääsee puottamaan. Viivasta Hauki Puro, Keränen kimppu. Ja nyt on paikka purkaa Pinoniemellä. Tämä Keränen on tämmöinen erikoistilainen mies. Hän pelaa ylivoimalta alivoimalta. Kyllä, ja eka erä sä sanoit siitä, että tarvittiin 2 miestä Jukaan kamppailun voittamiseen. Niin mä en ole koskaan nähnyt, että Jukka olisi 1-1 tilanteen hävinnyt ikinä. Tämä on kyllä niin, niin vahva pelaaja. Niin kuin. Ja Pinoniemi purkaa loistavasti kiekon. Tuommoinen Lasse Kukkosmainen purku sieltä pleksejä hyväksi käyttäen purkaa Pinoniemi. Kiekossa Vanhanen. Uudelleen Vanhanen. Vanhanen puottaa oman maalin taakse. Pasi Haukipuro. Sitten Mehtälä, joukkueen kapteeni. Nyt ei meinaa lähteä oikein. Nyt lähtee Mehtälälle syöttö, mutta ei saa kiinni. Ja siitä Lipponen laittaa kiekon pääty. Ei lähde oikein nyt kyllä Huskeilla tämä ylivoima kunnolla käynti. No ei, ja siinäkin kahdella antavat niin kuin pienen paineen tuonne Topi ja Joni, että eivät anna hetken rauhaa. Selkeästi tuossa 5-5 erän alussa niin huomasi, että eivät anna enää 3 painetta. Pikkusen varmaan kaasulta nostettu jalankäteen ja näitä niin kovaa painetta.
Ja Lipponen Soronen purkaa kiekko toiseen, päätyy. 6 minuuttia, vähän reilu pelattu ottelu toista erää. 20 sekuntia jäljellä Iivo Holapan rangaistusta. UU johtaa, sitten on tulossa UUlle seuraava rangaistus. Nyt kun pääsee koskemaan sieltä maalivahti, niin siitä pitäisi, ja vihelletäänkin peli poikki. Siinä oli lähes identtinen tilanne siinä, miten Iivo sai jäähyn, niin tuosta polvitaklausta kampituksesta se tuli, mutta siinäkin oli semmoinen, no siinä mielessä vähän turhia jäähyjä, että siinä annetaan tuomarin vieressä, annetaan se mahdollisuus nostaa se käsi pystyyn, niin no siinä mielessä vielä hyökkäys päässä, niin on niin sanottuja huonoja jäähyjä. 4 maalia iskenyt Topi Ämmänpää, lähtee polvitaklauksesta rangaistusaitio, joten nyt on Huskella paikkaa 12 sekuntia 5-3 vastaan. Tähän pitäisi kyllä vieraiden pystyä maalilla iskemään. 6-23 pelattu ottelun toista erää. Mehtälä keskustelee siinä vielä Viitasalon kanssa. Mehtälä aloittamassa Kokko UU:lta. Nyt on tärkeä aloitus. Mehtälä aloituksen voittaa Tähtelälle. Tähtelä pelaa kiekko Vanhaselle. Takaisin viivaan Mehtälä. Vanhanen. Kuka lähtee ampumaan? Kohta saa neljän, nyt saa neljännen pelaajan UU. Mehtälä Vanhanen. Vanhanen syöttää keskustaan ja loistavaa torjunta savolaiselta. Hyvin pelattu tilanne tuolta Huskelta, mutta savolainen on muuri. Kyllä, hyvin hakivat tuohon neliöjen keskelle, vai oliko kolmio vielä, mutta maltilla pelasi UU tuossa tuon 5-3 kuitenkin, että eivät pystyneet niinku pyörittämään tuota laajan kautta, mutta eivät päässeet vetopaikalle, että hyvännäköinen alivoima oli tuossa. Perttu Savolainen on muurimaalilla ja ottaa siitä hyvän torjunnan. 1.43 nyt sitten 5-4 vastaan Huskeilla. Kokko vastaan Mehtälä aloituksessa. Kasper Kokko vastaan Juho Mehtälä. Mehtälä ottaa jälleen aloitusvoiton Tähtelälle. Tähtelä vieree, siitä lähtee laukausta. Mutta ohi paukkuu tuo Pasi Haukipuron laukaus. Uudelleen Haukipuroon, mutta siinä on välissä sitten Mikkola. Nyt pelataan sitten Tähtelälle tätä vasemmalta. Hyvin tulee siihen Holappa. Holappa tekee kyllä hyvin töitä joukkueen eteen ja saa taisteltua siinä niin, ettei päässyt Huskit kunnolla tilannetta rakentamaan. 7 minuuttia pelattu ottelu toista erää. 6-2 johtaa Tähtelä keskustaan. Siinä on Mikkola välissä. Mikkolan purku onnistuu. Pasi Haukipurro levittää toiselle puolelle Juho Mehtälälle. Mehtälä lyö kiekko, mutta Holappa heti välissä. Holappa purkaa ja Mikkola jatkaa vielä kiekolle vauhtia ja näin. Mikkola lähtee vaihtoon, Savo lähtee Kokko vaihtoon ja Lipponen hyppää tilalle sekä Oilink. Kanula kiekon perään, Jesse Kanula, siihen tulee Lipponen taklaamaan, taklaa ehkä vähän ohi ja onnistuu kuitenkin purkamaan kiekon omista pois. 45 sekuntia jäljellä Topi Ämmänpään rangaistusta. Topi Ämmänpää istuu siis polvitaklauksessa jäähyllä, iskenyt 4 maalia tähän otteluun. Nyt tulee Huskin. Pääseekö tästä Huskin nyt sitten ylivoimaa? Laitila leviivaa, Laitila levittää Kalliolle. Kallio, Kärkölä, Kanula kiertää maalia, siellä pyllähtää yksi, pyllähtää tuo Roininen, sille ei pystynyt syöttää. Sitten Laitila toimittaa viivasta, kiekko tulee Kalliolle, Kallio ampuu ja maalivahti Savolainen torjuu. Joo, siihen tuohon viimeiseen laukaukseen ei saanut maskia tuohon laajalta tulevaan laukaukseen, nuo helppoja Pertulle nuo ottaa kiinni. Ihan hyvin saivat kiekon tuossa liikkeelle ylivoimalla, nyt siinä oli vähän jo pyörityksen makua. Oliko se Niilo Tikkanen viime keväänä maalissa UU:lla? Siellä mestaruuspelissä Niilo Tikkanen, Nikke on muuri, niin Niilo on nyt tuolla vain kakkosmokkina tässä pelissä. Joo, kyllä. Joo, sitä oli tosiaan samalla kokoonpanolla siellä Yliviskan jäähallissa. Popula vastaa UU kolmosdivarin finaaliin ja se on kyllä mieleen jäänyt ja verkkokalvoille piirtynyt sieltä ne tunnelmat, kun mökki oli täys tuolla Ylivieskasesta porukkaa. Se oli Tsekistä asti tullut väkiä katsomaan ja sitä väkeä oli lauantai-ilta. Niin nyt katsotaan, kun Tähtelälle yritetään avata, mutta tämä menee pitkäksi ja siitä pitkä vihelletäänkin. Niin siellähän tosiaan sitä porukkaa lappasi. Kyllä isännät tuli sinne tosiaan ja oli siellä hyvä meininki. Oli ja sulla on näköjään hyvää muistia. En olisi muistellut tätä tsekkihaastattelua, mutta kun nyt sanoit, niin se taisi olla joku, oliko ensimmäinen Suomessa? Jan Nelipa, ensimmäinen Suomessa ollut tsekkipelaaja ja oli haastattelussakin siellä erätavalla. Ja se oli se meininki semmoinen, että ehkä yksi parhaimpia kokemuksia, mitä tässä on päässyt selostelleen. Niin. Ja vielä meni jatkoajalle se ja sitten Kalle Rajala ja Janne Keränen teki esityön ja Joni Ämmänpää ratkaisi mestaruudesta UU:lle siellä.
Nyt lähtee nostamaan Kärkölä. Kärkölä syöttö lähtee, mutta se tulee sitten Soroselle. Soronen avaa siitä kiekkoa Topi Ämmän päälle. Ja nyt on Topi Ämmän päälle yhdellä kahdella yhtävässä Joni mukana. Topi Ämmän päälle lätty ja Joni apea loisto torjota Vuolteen Aholta. Kyllä Vuolteen Aho ottaa nyt iso torjunta. Antaa vielä joukkueelle ehkä jonkunlaista toivoa tässä pelissä. Oli hieno torjunta. Oli. Todella hieno torjunta. Aivan maaginen patja torjunta siitä, kun se kuitenkin aika kovaa lähti tuo Joni Ämmänpään laukaus. Topi loistavassa tarjoilusta, niin vaan siihen sai Kalle Vuolteen Ahon patjaa kiekon tielle. Kyllä. Kärkölä. Mehtälä. Uudelleen Kärkölä. Mehtälä hyppää samalla vaihtoon. Viitasalo tilalle. Matias Laitila. Nyt pääsee Topi Ämmänpää virittää ja ampuu maalin ja on jäätävä pyssy. Aivan takaa ylänurkka ja maalla on mukavaa. Soi jo 7. kertaa. Katsokaa, kuinka hän otti sinä yleisökin mukaan. Kyllä nautiskelee. Kyllä täytyy harvoin näkee oikeasti tämmösiä maaleja. Niin kuin aivan, toi on enempää yläkulmaa olisi voinut mennä tuolla aukassa vielä. Mutta voitaisiko sanoa, että tuo numerokin velvoittaa tuon kudin lähtemään? Jos on noin kova itseluottamusta, pelataan tuolla numerolla ja alkulämmittelyssä mustalla maskilla, niin kyllä se ehkä velvoittaakin, että tuommoinen kuti pitää lähteä. Kyllä. On jäätävä pyssy kyllä, aivan takaa ylänurkka. Toivottavasti se kuuluu tuo maalilaulu teidänkin sinne kotikatsomoihin. Se oli 5. maali jo Topi Ämmän päälle tähän otteluun. Laitila. Nyt on Laitilalla paikkaa vetää siitä. Hakee Kallion lapaa tuosta maalin edestä. Ja nyt olisi menossa siinä Niskakangas, mutta on vähän liian eteen lähtee Oilingin syöttö. Ja tästä pitkä kiekko. Siinä Niskakangas olisi mennyt pikkusen taaksepäin syöttö, niin se olisi ollut läpi. Kyllä, ja täytyy nostaa tuosta niin kuin tuo Korvajanin rooli tuossa ykkösen keskellä, miten pelaa tuon puolustusalueen nyt. Niin tavallaan se helpottaa tuossa Joni ja Topin pelaamista, ettei tarvitse niin sääntillisesti tuota puolustusaluetta varmistaa, niin mahdollistaa nuo hyvät hyökkäykset. Korvajanille kyllä iso hatunnosto, miten pelaa sentterinä tuossa koko ajan. Tasan 10 minuuttia pelattu ottelu toista, erä ottelu siis puolessa välissä. Ja 7-2 johtaa Utajärven urheilijat, Haapa vetää Huskeja vastaan. Haukiporo. Kokko hakee siitä Oilinkia, mutta vähän pomppiva syöttö. Aakko lyö kiekon. Päätyy paitsio päällä. Siinä Kanula joutuu käymään keskialueen puolella. Ja sieltä lähtee sitten syöttö Niskakankalle. Tulee vähän jalkoihin tuo Mikkolan syöttö. Kiekko uudelleen Mikkolalle. Roininen siinä vähän karvausta yrittää tehdä. Kiekossa Niskakangas. Niskakangas laittaa kiekon vain päätyy ja lähtee itse vaihtoon. Haukipurro. Hyvin karva. Nyt olisi vaikka Eetu Ämmänpää suoraan siitä Olavan syötöstä, mutta hyvin on maalivahti Vuolteen Aho mukana. Eikä saanut ihan kunnon vetoa siitä Ämmänpää lähtemään. Uudelleen ääntyy Eetu Ämmänpää. Taitavasti tulee ja joutuu jään pintaan kuitenkin siinä sitten Haukipurron käsittelyssä. Ja näin sitten Haukipurron veljeksi, tai en tiedä onko veljeksiä, mutta Sakari sitten puottaa kiekkoa omiin. Tässä pelaa 2 Haukipurroa ja 2 Kärkölää tässä Huskien joukkueessa. Haukipuro ja Haapa Veeltä on enemmänkin. Ja pitkä kiekko tulee nyt sitten UU:lta puolestaan ja aloitus viedään tuonne UU-päätyyn. Katsotaanpa vielä kerran tästä sitten hidastuksena tilanne, kun täältä pääsee laukomaan Topi Ämmänpää ja aivan takaa ylänurkkaan ja tuulettaa siinä sitten. Mikäs siinä on tuuletellessa, kun tuommoinen laukaus uppuu aivan takaa yläpeltiin? Joo, näitä harvoin näkee. Niin, se varmaan pelaajansa tuntuu hyvältä kotiyleisö eessä nautiskella ja tietää, että kohta soi taas maalla on mukava. Hei, pääseekö nyt karkaamaan täältä Heikkinen? Siellä olisi mukana Holapa. Heikkinen ampuu, hyvä Vuolteen Aho torjunta ja kiekko käy siellä päätyverkoissa, joten peli poikki. 11.40 pelattu otteluun toista erää, UU johtaa 7-2. Ja mitä Harri sanoo nyt, jos heitän tämmöisen kysymyksen sulle, että UU vei runkosarjan ja jahtaa tietenkin mestaruutta tässä. Ja tänä vuonnahan on niin, että kolmosen mestari lähtee karsimaan sitten tuonne kakkoseen. Niin onko UUlla mahdollisuuksia ja potentiaalia ja onko heillä tavoitekin tuonne kakkoseen päästä?
No kyllä, minä mitä olen asiasta jutellut, niin ehdottomasti tavoitteena on. Ja mitä minä olen näitä pelejä nähnyt ja mitä olen nähnyt kolmosen pelejä, niin täysin niin kuin, varmaan tälläkin hetkellä pärjäisi siellä, että kakkosessa ihan hyvin, että täysin realismia minun mielestä. Jos, totta kai, ei mennä asioiden edelle, mutta jos sinne asti pääsemät, niin täysin mahdollista nousta sinne. Nyt tulee Mehtälä. Mulla tuli yhtäkkiä Tuto mieleen tästä Huskien peliasusta. Jotenkin tuli aivan yhtäkkiä mieleen, että niin kuin joku Tuto pelaisi tuo Mehtälä, kun tukkapursua tuolta. Tuli 90-luku mieleen ja joku Tuto pelaaja Kärpät Tuto-ottelussa. Jukka Seppo. Niin. Näin vasemmalta sieltä laittaa Lipponen, kapteeni Lipponen kiekkoa päätyy. 12,5 minuuttia ottelu toista erää pelattu. 7-2 johtaa UU Mehtälä. Hyvä syöttö Tähtelä, ampuu ja ampuu maaliin. Nyt lähtee napakka veto siitä Rasmus Tähtelältä. Mehtälä tarjoilee ja Tähtelä ampuu ja näytetään, kyllä se veto lähtee täältäkin. Joo, ja aivan on niin oikea yläkulma. Tästä pääsi paraatipaikalta katselemaan tuon, niin tuokin niin yläkulman kuin voi vaan laukaisu. Hieno veto. Todella hieno veto, aivan sinne oikeaan ylänurkkaan. Kapteeni Mehtälä tarjoilee ja Tähtelä. Rasmus Tähtelä vetää. Tästäkö vielä? Ja nyt on peli käynnissä jälleen. Katsotaan sitten. Katsotaan kohta uudestaan tuo hidastettuna. Sitäkin kelpaa kyllä katsella tuota Tähtelän vetoa, kuinka hienosti se aivan tuonne oikea ylänurkka. Sitten Joni M-pää hakee syöttöä. Siihen pääsee kuitenkin sinipaidat katkomaan. Näin tulee sitten sieltä Kärkölä. Kärkölä nyt piristyy jälleen sitten Huskit kyllä tuosta kavennusmaalista. Kärkölä puottaa Kalliolle. Kallio laittaa päätyyn. Laitila, Kallio. Ei puota viimaa siinä. Viimassa vähän kiekkoa anelee siinä. Ja nyt se tulee se puotto, mutta ei saa vetoa Viitala aikaa siinä. Timo Viitala vähän aiemminkin jo koputteli lapaa. Ja nyt kun karkaa Joni Ämmänpää puolittaiseen läpi, on karkaa läpi. Joni Ämmänpää läpi ja tekeekö? Ei saa maalia. Vaan Volteen aho torjuu ja Ämmänpää käy itse tuolla maalissa sitten, kun ei kiekkoa sinne saanut. Nyt tulee toiseen päähän paikkaan. 13,5 minuuttia pelattu. Nyt oli lähellä väärä vaihto, ei kuitenkaan vihelletty. Ei se paljon lähempänä voisi olla. Tänä voihan se tietenkin olla. Nyt sitten Oilinkin kiekkoon. Toni Oilinkin. Hänen äitinsä Arja toi tosiaan meille teet ja laskiaispullat tänne ja hunajaakin oli mukana. Kyllä kelepää. 14 minuuttia kohta täynnä ottelun toista erää. 7-3 johtaa kotijoukkue. Ja totta kai jos Huskit tässä seuraava maali vielä tekee tähän toiseen erään, niin kyllähän tästä vielä saadaan jonkunlaista kolmatta erää jännitystä. Ja nyt on tulossa rangaistus, on tulossa Huskeille. Kovaa tulee taklaamaan Roidinen tässä Puolakan ahoa just selostuspisteen alapuolella. Ja sääntöjen vastainen taklaus. Ja katsokaapa kuka sen rangaistuksen jälleen hankki. Toni Oilinkin jälleen hankkii rangaistuksen siinä vierasjoukkueelle. Moneskohan kerta tällä kertaa, kun tässäkin ottelussa ja rangaistusaitio lähtee. Jesse Kanula, sääntöjen vastainen. Ja tässä nähdään vielä tämä Tähtelän maali. Mehtälä syöttää, siitä Tähtelä ampuu ja aivan oikean ylänurkka. Niin, Toni Oilinkin jälleen hankkii siinä sitten omalle joukkueelle ylivoiman. No on Harri tärkeitä pelaajia joukkueelle. Kyllä, ja nämä ei näy niin kuin pistepörssissä, mutta nämä näkyy sitten ylivoimissa, missä joku muu tekee niitä pisteitä, mutta aivan äärettömän tärkeitä suorituksia joukkueelle. Kyllä, ja nyt rupeaa sitten utajärviläisyleisö pistämään kättä yhteen, kun kotijoukkue on ylivoimalla. Siinä nyt ei vaan saa Heikkinen tuossa viimassa syöttöä kiinni, ja näin joutuu omista hakemaan. Tähtelä menee karvaamaan. 5,5 minuuttia jäljellä. Ottelu on toista erää. Heikkinen tulee hyökkäysalueelle. Uudelleen siitä Heikkinen kiekkoon. Levittää Suorsalle. Suorsa ampuu ja ampuupa napakaasti. Hyvin Vuoltajaho kuitenkin tilanteen selvittää. Ja uudelleen Heikkinen keskialueella kiekossa. Tuottaa sieltä Eetu Ämmänpäälle. Näin lähtee Eetu Ämmänpää tuomaan. Sinisen jälkeen jarrut kiinni. Ämmänpää nyt leikkaa keskustaan, ampuu ja Vuolteen aho nappaa kiekon hanskaan. Joo, ja semmoinen välihuomio tässä, aika kivasti tippa se vesi täällä Utajärven hallin katosta, niin välillä nämä laitteet on vähän tekee omiaan ja välillä ei toimi niin kuin meidän kuvaaja toivoo, mutta
jos ihmettelit, että jotain ihmeellistä tapahtui, niin täällä... Niin, joo, täällä on tosiaan täällä tippasee vesi täältä Utajärven jäähallin katoista, että se on aina tässä hallissa, kun täällä on tosiaan nämä elementit tässä katossa, niin siinä tulee tuota kosteutta ja se tippasee sitten suoraan aina tässä selostamoissa. Kokko, Mikkola, syöttö sinne niskakankaalle, sitten päätyyn, käyttää oilingilla, uudelleen niskakangas, viivaan Mikkolalle, Mikkola Kokolle, Kasper Kokko, lähteekö vetämään, hyvä poikittaisyöttö, niskakankaalle, niskakangas, leipoo, leipoo, viivaan Mikkola, nyt odottaa Kokko lapaa pystyissä, Mikkola syöttö, Mikkola ampuu itse ja puolteen aho torjuu, taisi olla lappa saada vähän mailaa väliin ja puolteen aho torjuu. Joo, ja hyväkö tämäkin kenttä saa nyt tuossa kiekollista tuota fiilistä, kun pääsee ylivoimalla pelaamaan. Pikkusen on ollut ehkä, niin kuin, voisiko sanoa, ei näitä pimennossa, mutta ei ollut ihan niin kuin parhaimmillaan tämä kenttä ainakaan minun silmään. Niin, onko se tuo Korvan kenttä kuitenkin ollut sitten niin ylivoimainen tavallaan, ja tietenkin siinä Ratilainen ja Keränen varsinkin kanssa nelosesta, mutta varmaan tuo Korvan kenttä kuitenkin, M-pään Topi ja Joni siinä laidolla, niin on vienyt sen näkyvimmän roolin. No joo, ja harvoin siinä kaikki kentät niin sanotusti loistaa, mutta jospa ne nyt tekisi maalin tähän. Kokko viivaa Mikkolalle. Niitäkin syvää näille jätkille varmaan saada onnistuminen tähän. Mikkola pyöräyttää päätyyn Oilingille. Kohta 16 minuuttia täynnä. 20 sekuntia jäljellä rangaistusta. Niskakangas päätyyn Oilingille. Oilingin syöttää, mutta ei aivan kun tulee kohdilleen Kokolle tuo syöttö. Ja näin kiekko sitten aina tuonne UU päätyy. 4 minuuttia jäljellä ottelun toista erää. 5 sekuntia jäljellä. Puski rangaistusta. Siinä vähän sääntöjen rajamailla koukuttiin Kokkoa. Kiekkoa toisella Joni Ämmänpää. Sitten lähtee purku. Näin on joukkue täysilukuiset. Nyt olisi paikka iskeä ylivoimahyökkäykseen Huskeilla, mutta syöttö on luokaton ja se päätyy sitten Niskakankaalle. Vaihto kesken Huskeilla. Niskakangas hakee pitkää avausta. Nyt on paitsiossa kyllä nähdäkseni Joni Ämmänpää, mutta kiekko päätyy suoraan tuonne maalivahti Kalle Vuolteen aholle ja siitä peli katko. Mitä Harri sanot, kerkesikö paitsion puolelle? Kyllä se tähänkin vähän näytti viivan päällä, kun ollaan, että muutaman metrin. Joo, muutaman metrin. Ennakko siinä, mutta Ja vettä tulee aika reilusti täällä hallin katossa. Tässä saa kuvaaja, ohjaaja Matti Toljamo koko ajan pyyhkiä paperilla näitä. Saisi olla melkein joku ressu tässä laitteiden päällä. Ja tuleeko rangaistus? Kyllä, huitumisesta tulee nyt jäähyä. Se tulee kotijoukkueelle. Kalle Rajala lähtee rangaistusaitioon. Taisi olla Kalle ensimmäinen vaihto tähän peliin. No minä kanssa, että kun en ole Kalleja nähnyt kentällä, 13 hyökkäjä ensimmäinen vaihto ja ottiko heti huitomisesta sitten jäähy. Joo, taisi olla vähän liikaa energiaa. Niin. Onko isä Vesalta sitten tuo energia peritty? Voi olla. Jonkun verran virtaa on kumminkin silläkin miehellä. Terveisiä vaan Vesa Rajalalle, jos sattuu vastaanottimen äärellä olleen. Samoin kuin RV:lle kanssa, tälle Kalle isoveljelle. Pellaakohan RV vielä jossain? En ole aivan varma. Tähtelä. Epäonnistu ja nyt karkaa Topi Ämmänpää alivoimalla. Ja tekee maalin. Ja se on toinen hattutemppu, niin heitetään toinen lakki. Heitetään toinen torin kippari lippalakki. Topi! Anna meidän Topi toinen hattutemppu. Se on toinen hattutemppu, niin heitetään nyt toinenkin lakki sitten. Silloin kun peli kulkee, niin saa myöskin joskus tommosia pieniä lahjoja tuossa. Kyllä. Sattuu pikku virhe tuossa viivan päällä. Ja sitten kun peli on rentoa ja maaleja tullut, niin viimeistelykin näyttää siltä. Että aika... Ja tuo on pakko arvostaa. Tässä nähdään vielä hidastettuna. Niin saatiinko tuo tuuletus hidastettuna? Katsotaanpa saako tästä tuo maali. Ja katsokaapa tämä tuuletus. Siinä nautitaan, kun otetaan yleisö. Tuolta kun mennään, niin näyttää, että kuuluuko sitä ääntä. Kaksi hattutemppua samaan peliin ja kaksi torinkin tai kipparin pizzan lippalakkia muistoksi. Alivoimamaali siis. 8-3 johtaa kotijoukkueen. 2,5 minuuttia jäljellä ottelun toista erää. Siinä saattaa
Topikin sanoa Kalle rajalla, että oli ihan hyvä, kun otit sen jäähön, niin pääsi alivoimalla läpi. Kyllä. Ei lähde nyt Huskella oikein ylivoima omista. Vähän on sekava alo. Viitasalo syöttää siitä kiekkoa viereen ja näin tuodaan oikealta puolelta. Kalliokiekon tuojana. Jälleen tulee ylivoimatilanne tästä. Keränen. Lähteekö itse? Keränen ampuu ja ampuu maaliin. Näin ampuu Jukka Keränen kiekon maaliin. Maala on mukavaa. Soi 9. kertaa. Ja kyllähän tämä Jukka Keräsenekin erikoistilanteiden miesi varmaan maistuu, kun pääsee kotiyleisöä huudattamaan. Kyllä, ja Jukka katseli tuossa, kun pääsi, että onko syöttöpaikkaa, ei ollut. Jukka laittaa näistä, väitä, että 90, kun se pääsee ampumaan, niin tuohon joko vasemman tai oikean patjan päälle. Tämä nähdään vielä. Siinä tuli oikeastaan niin kuin kolmella yhtä vastaan tilanne. Katsotaan, syöttääkö Oilingille, mutta sitten päätin, että itse vettää tuosta. Oliko se Oiling? Oilingi taisi olla mukana siinä tuossa hyökkäyksessä. 9-3 johtaa UU. Viimeinen 2 minuuttia käynnistyy otteluun toisesta erästä. Alivoimalla hallitsee UU. Iskenyt 2 alivoimamaalia tämän Rajalan rangaistuksen aikana. Kyllä nyt voi sanoa, että hapavetisiä koetellaan. Ja nyt tulee sitten Huskit. Vanhanen hakee maalille Tähtelää. Ei kuitenkaan ihan kohille tipu tuo syöttö ja kiekko sitten keskialueelta Haukipuro syöttää siitä sitten Vanhaselle. Ihan kohta pääsee hyppäämään Rajalla kentälle. Mehtälä, Keränen tulee taklaamaan Mehtälää. 1,5 minuuttia otteluun toista räjäljellä. Nyt on Rajallakin kentällä. Joukkue täysilukuiset. Mehtälä kiekossa, pääseekö vedoille? Mehtälä syöttää ja Vanhanen ampuu! Ja siellä torjuu maalivahti Savolainen. Nyt pääseekö siitä sitten Oilikin käyttämään jalkaa? Ei aivan pääse Mehtälästä ohi, vaan Mehtälä pääsee katkomaan. Ja nyt tulee kyllä korkea maila Kerästä aivan selvästi. Ei huomaa sitä tuomaristo. Sitten Haukipurolle paikka yrittää syöttää siihen vielä Kanulalle. Viimeinen minuutti käynnissä. Siinä kävi vahinkoja sattuu. Siinä kävi Kerästä tuo maila tuossa vaihtoehto edessä. Vähän kasvoihin. Onneksi ei kummempia siitä ja sitten laittaa sieltä Rajalla kiekkoa toiseen päätyyn ja tästä tulee pitkä kiekko. 38 sekuntia jäljellä ottelu toista erää ja kyllähän tämä Harri melkoista kotijoukkueen ilo tuli tuosta on tämä perjantai-illa tarjonnut. Kyllä on ja hankala on nyt kyllä jotenkin päästä Haapavetisellä tähän peliin oikein millään mukaan. Yrittävät olla fyysisyölläkin edelleenkin herättää, mutta ei sekään oikein niin kuin tällä hetkellä riitä tuohon UU. Sitten pääsee ampumaan siitä Roininen, mutta siinäkin hyvin maalivahti Savolainen, Perttu Savolainen tuossa tilanteessa mukana. Kanula pistää kiekon päätyyn. Lipponen. 25 sekuntia jäljellä, ottelu toista erää. Kanula pyöräyttää kiekon päätyyn. Haukipuro vastaan. Soronen taistelussa. Soronen vie miehen aika laidan laitaan ja siihen tulee Eetu Ämmänpää sitten avuksi. Ämmänpää antaa kyllä poikkariakin aika paljon siinä Kanulalle. Muutama sekunti erää jäljellä. Vielä kun lähtee Roininen ampumaan, ampuu! Kennättää ampua, mutta siinäkin Savolainen hyvin mukaan. 9-3 lukemat 2 erän jälkeen. Harri Pirnes vetäisipä pikaisesti tämän erän nippuun ja lähdetään käymään sitten erätoko makkaralla. No joo, kyllähän tämä niinku rehellisyyden nimissä nyt vähän niinku lyötiin pakettiin tämä peli tässä toisessa erässä. Että ei ehkä ollut niin kova, varsinkaan erä alussa, niin se vähän ottivat sitä karvausta, niin kuin ei tullut 3 enää päälle, mutta sitten tuli nuo jäähyt ja erikoistilanteet, miten sekoitti sitä 5-5 peliä ja sitten tuli noita ylivoimamaaleja ja alivoimamaaleja. Vähän on semmoinen niin kuin sekaava kuva jäi tuosta erästä, mutta peli käytännössä niin kuin lyötiin tässä aika lailla pakettiin. Kyllä, lähdetäänpä käymään Höylä ja Matti, niin erätoko makkaroilla, että sitten 14 minuutin kuluttua ottelu 3. erään lukemista 9-3.
No niin, täältä ohjaamoautosta tervehdys sinne kotikatsomoihin. Laittakaapa tietoa vaikka chattipalstalle, että kuuluuko ääni vai säriiseekö vai miten kaikki toimii. Se aina helpottaa täällä. Pikkusen taistellaan vesisatteen kanssa tässä hallissa, kun tippaa se kondensivettä tänne alle. Niin ei jouveta nytten tuota. Välillä menee vähän säätämisen aikaa, niin ilmoittakaa reilusti sinne chattipalstalle, miten toimii, ja se helpottaa säätämistä sitten. Kohta jatketaan. Minuutti 54 sekuntia. Täytyy sanoa vielä tähän, ennen kuin kolmas erä alkaa, niin täytyy kehua noita meidän tuomareita. Tänään vihentänyt mun mielestä erittäin hyvin. No niin, ottelu kolmanteen erään lähdetään täällä Utajärven jääpyhätössä, jossa tosiaan tämä katto on erittäin hyvä halli, mutta selostuksen ja kuvaamisen kannalta vähän haastavaa, kun tämä katto vähän tuo tätä jäässä tämä katto tätä sisäpuolelta, niin se vähän sitten aina sullaa tässä pelin aikana, tippasee vähän näiden laitteiden päälle. Mutta toivottavasti ollaan jonkunlaista matskua pystytty teille välittämään sinne kotistudioihin. Porukka on paikan päällä todella paljon ja teitä näyttää olevan siellä vastaanottimien äärellä kanssa erittäin paljon, joten kiekko kiinnostaa. 9-3 johtaa kotijoukkue UU. Ja Topi Ämmänpää on ollut aivan ilmiliekeissä, 6+1 teho. Nyt tulee Joni Ämmänpää ja lähtee ampumaan vihaisesti, mutta ylipainuu tämä Joni Ämmänpään veto. Taisi hipaista ylärimmaa tuossa. Ottiko ylärimmaa? Joo, ylärimmasta tuonne muikkuun. Maalit tähän mennessä ottelussa. 1-0 Topi Ämmänpää, Joni Ämmänpää ja Jani Korva syöttäjinä. 2-0 Topi Ämmänpää, syötät Panu Lipponen ja Joni Ämmänpää. 3-0 ylivoimalla Joni Ämmänpää, Topi Ämmänpää ja Panu Lipponen syöttäjinä. 3-1 kavennus, Huskit ylivoimalla, Tomi Vanhanen maalin tekijä. Ja syöttäjät Marko Viitasalo sekä Pasi Haukipuuro. Ja 4-1 ylivoimalla Jani Korva maalin tekijä, Eetu Ämmänpää syöttäjänä. 5-1 Topi Ämmänpää syöttäjinä, Joni Ämmänpää ja Eetu Ämmänpää. Ja sitten 5-2 Aapeli Kärkölä, Juho Mehtälä sekä Rasmus Tähtelä syöttäjänä. Nuo maalit tuli ottelun avaus eräässä. Toisessa erässä sitten samalla kun Niskakangas siinä esittelee henkilökohtaista taitoa pelaamaalille, sitten kiekkoa sieltä oilinkia hakien ja lopulta kiekon nappaa kuitenkin Laitila. Toisessa erässä 6-2 Topi Ämmänpää syöttää Janne Soronen. Se oli se loistava Sorosen avaus, josta Ämmänpää pääsi läpi ajoon ja nyt sitten on paikkaa siellä Huskeilla, mutta ei vaikeuksia Perttu Savolaisella torjua. 7-2 Topi Ämmänpää, Joni Ämmänpää syötteenä, 7-3 Rasmus Tähtelä syöttäjät Juho Mehtälä ja Paapeli Kärkölä, 8-3 alivoimalla Topi Ämmänpää ja 9-3 saman alivoiman aikana Jukka Keränen syöttäjä Matias Mikkola. Me ollaan, Harri, tai sä oot nostanut tuossa toisessa erässä muutamia kertoja, esimerkiksi Toni Oilingin nimen esiin, joka ei paljon tuolla tässäkään ottelussa tuolla pistesarakkeessa, ei häntä paljon näy, mutta joukkueelle erittäin arvokasta työtä tehnyt. Kyllä, hankkinut ainakin 3 jäähyä tänään, mistä olet päässyt ylivoimalle ja tuota niin, koko ajan semmoista niin kuin energistä luistelua, mikä aiheuttaa vastustajassa niin kuin harmaata hiuksia, mutta erittäin mun mielestä niin kuin pistänyt silmää. Ja Holappa sai jotakin osumaa nyt tuossa vähän kasvoihin, kun tuli tuonne hyökkäysalueelle. Hän on myös semmoinen pelaaja, joka on kyllä
pistänyt silmään, että on ollut kovasti tehnyt joukkueille töitä. Kyllä. Nyt pääseekin Holappa tulleen näitä vasemmalta. Ratkaisevalla hetkellä vähän pieni horjahdus ja siihen pääsee sitten kuskipelaajaa väliin. Nyt toimittaa Heikkinen kiekon päätyyn. 9-3 johtaa siis UU tätä ottelua. Ja joukkueet kohtaavat sitten huomenna heti toistamiseen tuolla Haapavedellä ja tarvittaessa sunnuntaina sitten ratkaiseva kolmas ottelu täällä Utajärvellä, jos sitä tarvii. Kaksi voittoa tarvitaan siis jatko. Ja hieno hetki oli tuossa, mä otin hetkeksi kuulokkeet pois, kun rupesi kuuluttaa tuo kuuluttaja, että paljonko oli yleisöä, niin 302 katsojaa. 302 katsojaa täällä paikan päällä. Onko yleisöennätys? On yleisöennätys. Se on yleisöennätys, joten 302 katsojaa, yleisöennätys Utajärven jäähallissa. Tämä päivä, tämä jää historiaan. Ja kun ajatellaan, että täällä vielä muutamia paikkoja vapaana, niin mitä onkaan tämä kevät sitten vielä tulossa ja tuomassa meille? Kyllä. Kiekon ystäville. Kyllä. Vielä mahtuu jonkun verran. Ja sanotaanko, että kyllä tuohonko tiivistää, niin se 50 menee ainakin. Ehkä 100kin. Kyllä, kyllä. Ja vielä mahtuu tietenkin päätyihin seisomaan ja muuta, niin kyllä tänne se pari sattaa vielä mahtuu. Näin kiekkoa pelataan Pinoniemelle viivaan. Pinoniemi laittaa kiekkoa sitten ränniin. Mikkola irtoaa viivasta tuohon laitaan. Suorsa. Samalla sitten Suorsa nappaa tästä keskeltä ilmasta hyvin kiekon alas. Pelaa Keräselle. Keränen loistava haku Mikkolalle, joka oli siinä hyökkäyksen kärkenä odottamassa syöttöä. Keskialueella siihen tulee tilanteeseen sitten Puolakan Aho, joka lyö kiekon päätyyn. 3 minuuttia, ottelun kolmatta erää pelattu, 9-3 lukemat. Tässä nyt tulee sitten Kärkölä, Aapeli Kärkölä. Joutuu kuitenkin, ja nyt tulee kaksi huskipelaajaa aika ryminällä tuonne päätyyn. Mehtälä sekä Kärkölä, siinä laidat paukkuu, nyt tulee Topi Ämmänpää. Topi Ämmänpääkin siinä pitelee vähän sitten tuossa tilanteessa vähän kasvoja, kokeileekin vielä kädellä, että osuuko siihen joku, mutta en tiedä. Käyvät paiskaamassa Haukipuron kanssa siinä kättä sitten tilanteen jälkeen herrasmiesmäisesti, ei siinä sen kummempaa ole. Joo, pikku naarmu. Taisi osua joku hanska tai mailla tai joku siihen vähän, mutta ei isommin. Niin, ja ei se pikku naarmu tuossa Topi Ämmänpään naamassakaan, niin paha tee. Ei. Kapteeni Lipponen nappaa kiekon ja laittaa laidan kautta täältä sitten Topi Ämmänpäälle. Ämmänpää, hyvä vaihto. Joni Ämmänpää hakee siihen korvaa maalin eteen. Kiekko tulee Topi Ämmänpäälle. Ampuu ja yläputkesta. Kävikö yläputkeen? Kyllä se taisi käydä ylä. No minusta näytti kans, että kyllä se yläputkeen taisi ottaa tuo kiekko. Kyllä siinä lähti aika napakasti vetoon, mutta nuo syötöt on hieno nähdä, kuinka siinä kiekko välillä, kun siinä liikutellaan poikikentään, niin ne on aika napakuita syöttöjä. Kyllä. Joni yritti pelata siinä korvalle sen paikan ja se kiekko tuli kuitenkin sitten aina Topille asti. Nyt lähtee Laitila, Matias Laitila tuomaan. Partavekillä on joskus ollut työkaverikin, juuri samanniminen, mutta tämä ei ole sama henkilö. Se oli Kuusamosta se Laitila Matias, joka oli Partavekillä aikoinaan työkaverina. Nyt lähtee sitten syöttö siihen Joni Ämmänpäälle. Ämmänpää, pikku lätty viereen Topi Ämmänpäälle. Hakeeko vielä korvaa? Syöttää ja Mikkola vetää siitä, mutta samalla kaatuu ratkaisevalla hetkellä. Näin pääsee Viitala avaamaan tästä kiekkoa tuonne UU päätyyn. Ei pitkää kiekkoa. Hyvin tilanteessa kyllä pelaa tuo Pinoniemi. Loistavaa semmoinen kylki kylkeä vastaan. Kärkölä vastaan otti Pinoniemi tuon tilanteen tuolla omassa päädyssä. Kohta 5 minuuttia, kolmatta erää täynnä ja 9-3. Nyt tulee pitkä kiekko sitten UU:lta. Näitkö Harri on tilanteen, miten Pinoniemi pelasi tuolla omassa päädyssä? Kyllä, se on Anttia parhaimmillaan just tuommoinen vähän kova ja ilkeä kaveri ja erittäin tärkeä joukkueelle sen kovuuden. Ja osaa myös kiekollisen pelin ja tärkeä mies tuossa alivoimalla. On semmoinen fyysinen peruspuolustaja. Niin, en tiedä onko sitten setä Matilta perinyt tuon kovuuden. Eikö ne taitaa tuolta juorukunnasta sukujuuret olla? Suottapi olla, joo. Onko se juorkuna? Mikä se, kun lähdetään Utajärveltä Puolangalle päin? Siellä tulee juorkuna jossain vaiheessa aina. 5 minuuttia, kolmatta erää pelattu, 9-3 lukema. Aakko. Ja nyt on paikkaa siitä, mutta ei aivan onnistu, Niskakangas.
Niskakangas on muutaman kerran väläytellyt tässä pelissä tuota henkilökohtaista taitoa. On taitava kaveri. Oilinki tekee töitä joukkueen eteen. Kokko tulee myös taklaamaan. Tästä sitten Oilinki. Niskakangas. Oilinki saa ottaa kovaan taklauksen. On mennä melkein tuonne vieraiden vaihtoaitioonkin. Niskakangas vuottaa Kokolle maalin eteen. Vuolteenaho torjuu. Kokko yrittää survua väkisin kiekkoa maaliin. Ja siitä Vuolteenaho saa laitettua sitten Kintasta kiekon päälle. Kyllä nyt on vähän semmoista. Näkee, että peli on aika lailla ratkennut ja semmoista vähän pelailua ja neppailua sinne päin. Niin, vähän semmoista, että tässä pelaillaan, mutta jotenkin tulee vähän, tämä on kovaa töitä tekevä tämä kentällinen, missä on Kokko, Toilinki ja Niskakangas. Kyllä, ja varsinkin tänään on ollut kyllä tuo Tonin peli ainakin omaa silmää pistänyt tuolla liikkeelle. Eetu M-pää ampuu napakasti, ampuu kuitenkin maalin yli. Lipponen, siihen yrittää Lipposen Vanhanen antaa taklausta. Soronen vetää ja sen nappaa Vuolteenaho sitten kiekon hanskaansa. Kalle Vuolteenaho, kuski maalivahti, torju. 6-0-2, ottelun kolmatta erää pelattu, 9-3 johtaa UU tätä ensimmäistä puolivälieräkamppailua Huskeja vastaan. Ja jos joukkueet kohtavat heti huomenna sitten tuolla Haapavedellä ja tarvittaessa kolmas kamppailu käydään sunnuntaina täällä Utajärvellä. 2 voittoa vaaditaan sitten välieräpaikkaan. En ole katsonut nyt ollenkaan tilanteita muilta paikkakunnilta. Niitä voitaisiin tuossa vaikka seuraavalla pelikatkolla katsoa, että mikä on tilanne esimerkiksi Teki vastaan Popula-pelissä. 6,5 minuuttia. Nyt on paikka! Siinä tulee paikka Mehtälälle. Kärkölä. Ratilainen hyvin taistelee vastaan ja saa pelattua kiekon toiseen päätyä juuri sopivan, ettei tule pitkää kiekkoa sinne Eetu M-pää taistelemaan. Hyvin tilanteessa pelaa kuitenkin Pasi Haukipuro. Sitten Ratilainen katkoo tämän syötön. Ratilainen rauhoittaa sieltä omiin Pinoniemelle. Pinoniemi pakki ja Mikkola. Ratilainen viereen ja siitä Keränen kaatuessaan pääsee ampumaan. Nyt kaatuilee sitten Mikkolakin välillä vähän omia aikoja, joko alkaa sitten olla ajatukset jo huomisessa pelissä, niin ei täysin fokusta enää tässä. Nyt tulee aikaa, siitä pääsee yrittämään sitten Kallio. Joona Kallio pääsi kokeilemaan, 7,5 minuuttia kohta täynnä kolmatta erää. Keränen, Jukka Keräsen syöttö tänne Ratilaiselle. Ratilainen, Viitasalo tulee hänen kimppuunsa kiekko Kalliolle. Kallio nostaa kiekkoa toiselle puolelle Iiro Kärkölälle. Hyvin tulee nyt sitten, mutta nyt on kyllä aivan selvä paitsi, tämä menee tuomareilta kyllä ohi. Nyt oli niin selvä. Tilanne tietenkin toisaalta, kun peli on aika selvä, niin näitä saattaa nyt sattua. Ja nyt tulee Kallio, Kallion puolen vaihto. Ja siitä kun rakentaa paikkaa Huskin, ei pääse Kärkölä vetämään, vaan siinä hyvin ottaa Puolakan Aho muun muassa niin tuon tilanteen niin, ettei päässyt Kärkölä vedoille. Kolmannessa erässä toistaiseksi ei vielä maalia ole tullut. 0-0 on tämä erä. Ja kyllähän tässä Huskeilla tietenkin, vaikka nytkin kun rakentavat paikkaa, niin Harri vaikka erää voitto tästä viimeistä erästä, kunnes nyt pääsee sitten Suorsa, mutta tulee sieltä yksi pelaaja. Suorsa ampuu maali! Ja siitä se tulee tämän erän ensimmäinen maali. Ja maalintekijä Jarno Suorsa. Ja tällä maalilla 10-3 johtoon. Utajärven urheilijoita 10 kertaa soi maalla on mukavaa kappale. Kyllä, tällä Suorsallakin on erittäin hyvä laukaus ja haki siinä, se sillä lähti vähän pakijaloista ja hyvään korkunen laukaus tuonne maalivahille, todella hankala. Ja joka peli, minkä mä oon käynyt katsomassa, niin Suorsa on tehnyt maali. Se on yleensä ollut joku 6-7-10 maali, mutta huolimatta siitä, niin on todella hyvä laukaus hänelläkin. Jarno Suorsa maalintekijänä ja 10-3. Näin on 10 maalia rikottu. Topi M-pää, Joni M-päälle. Ville Ratilainen syöttäjänä, Suorsa maalintekijä. 8,5 minuuttia kolmatta erää pelattu. 10-3 johtaa UU. On menossa selvään voittoon tässä ensimmäisessä osaottelussa. Korvan avaus Topi M-päälle. Tilanteeseen tulee Laakkonen.
Näin Huskit rakentaa siitä uudelleen kiekko Laakkoselle. Laakkosen syöttö pomppii sitten lopulta Joni Ämmän päälle. Joni Ämmänpää, Topi Ämmänpäälle, ja siitä kun hakee jo seitsemättä, ei pääse, vaan hyvin tuli Aakko siihen kylkeen kiinni. Ja nyt sitten loukkaantuu siinä Huskin pelaaja. Jää tuonne jään pintaan ja näyttää siltä, että nyt kyllä taisi käsi vai olkapää, kumpi siellä ylävartalo siellä tulee nyt sen verran osuma. En nähnyt itse tuota ihan, että missä tuo osuma tuli. Näkki vasta tilanteen jälkeen, kun alkoi pitämään tuota. Joo, siinä Pinonen Antti lähti hyvin pintsaan tuolta viivasta tuon laajan ja kaveri, siinä tuli vähän niinku semmoinen yhteen törmäys, ei ollut mitään niinku. Antti pelasi kovaa tuon tilanteen aivan oikein, kaveri tuli vähän huonossa asennossa ja sitten käsi eläsi. Kyllä se siltä näytetään, nyt oikeaa kättä pitelee kyllä sen verran pahasti, että toivotaan, että ei pahempaa. Toivotaan, että ei pahempaa vammaa siinä Roinisella ole kyseessä. Juho Roininen siis loukkaantui ja sieltä antaa huolto sitten heti jääpussia. Kärkölälle. Niskakangas. Ja nyt pitkä kiekko Huskeen. 9.36 pelattu otteluun kolmatta erää. 10.3 johtaa selvästi tätä ensimmäistä ottelua. Joo, ja monesti näissä kun peli on tavallaan ratkennut, niin toivoisi, että ei satu lopussa mitään sen tyhmempiä taklauksia tai muuta, että fiksusti peli loppuu ja kohti huomista tota peliä, että ei. Peli on jo numerollisesti käytännössä ratkennut. No ei siellä tänään tekijä Popula pelaakaan, ne pelasi keskiviikkona ja Popula voitti silloin 9-2. Huomenna peli sitten tuolla Ylivieskassa. Terveisiä vaan sinne Populan media vastaava mustapäälle, jos sattuu olemaan vastaanottimen äärellä tutkailemassa, että miten täällä peli sujuu. Ahmat Raahekiekko pelasivat keskiviikkona. Ahmat voitti sen 13-4. Se oli Oulusalon jaalissa tuo ottelu. JHT Pypo pelaavat tänään. Siellä ottelu on lukemissa 4-2. 2 minuuttia peliaikaa jäljellä. JHT Akatemia vastaan Pypo. 10 minuuttia kohta täynnä. Ottelu kolmatta erää. Katsotaanpa samalla, että miten on tuolla tuo 5-5 kärpät tasoittanut. Ja siellä on jatkoaika menossa Raksilassa. 5-5 varsinaisen peliajan jälkeen liigassa. Kärpät vastaa HPK-ottelu. Ja nyt hakee Huskit paikka ja yläputki. Ottiko? Tämä asetti yläputki. Otti, joutuu aina Harrilta varmistaa. On mullakin sinivalsit päässä, että kyllä mä näen, mutta aina varmistamaan, kun itse näyttää, että on se ylä. Aika monta yläputki. Onko täällä vähän paksummat nuo maaliputket täällä Utajärvellä? Todennäköisesti. Ainakin 405 oli tämä. On tullut paljon ylärimoja. Se kertoo siitä, että aika laadukkaita vetoja näillä pelaajilla lähtee. Kyllä. Ja halutaan sinne yläkulmia. Niin, nimenomaan, niin. Ylös haetaan, niin kuin Jari sanoi, että läheltä ylös ja nimi lehte. Lapa jäähä ja nimi lehte. Nyt tulee sitten Holappa. Holappa ampuu kuitenkin maalista tuota takakulmasta ohi. Kallio. Kärkölä. Soronen. Eetu Ämmänpää. Ämmänpää aika vikkelä tuon kädet tällä Eetu Ämmänpäällä. Sitten Ratilainen. Ratilainen vielä syöttää, olisi voinut itse yrittää, kun siinä samalla kaatui Lipponen tuossa rykelmässä. Pinoniemi. Pinoniemi vetää ja puolteen Aho torjuu. Ja nyt on maali edessä kapteeni Lipposella sitten vähän asiaa siinä Sakari Haukipuron kanssa. Haetaanko sinne vähän huomiseen peliin pieniä asetelmia sitten? Se voi olla. Sä, Harri, itse pelasit vielä toissa kauella tässä Uussa. Pelasitko viime kauellakin alkukauesta vielä? En ollut. Mutta toissa kauella, kun pelasit? Joo. Vaikka niinköhän mä viime kauella ne 2 peliä pelaan silloin marraskuussa. Eikö se ollut toissa kauella, kun oliko viime kausi ensimmäinen kausi Uulla tässä kolmosessa? Oisko ollut, joo. Mikkola. Niin silloin toissa kauella, mutta milloin se oli? Mä olin selostamassa silloin täällä kerran sen. Eikö on sitä useampi vuosi? Taitaa tämä olla jo kolmas kausi tässä. En mene vannomaan, mutta kuitenkin silloinkin olit pelaamassa, kun te voititte harrastesarjan mestaruuden ja nousitte. No joo, silloin. Kolmoseen. Mikäs oli se vastustaja? Olisiko ollut Nassukat? Oliko se Nassukat? Taisi olla. Vastaan Nassukat peli oli, niin se oli.
Joo. On sulla hyvä muisto. Ei, sullahan se on hyvä muisto. Kohta 12 minuuttia täynnä ottelu kolmatta erää, 10-3 johtaa UU ja tuomari, päätuomari Kohonen näyttää huitomisen rangaistusta ja sinne lähtee sitten Suorsa, joka teki tuon 10. maalin, 10-3 johtomaalin, niin lähtee Jarno Suorsa rangaistusaitio. Joo, en nähnyt mistä tuli. Joo, mielenkiintoiset on tosiaan pelit tulossa tässä, kun ajatellaan, että niin, terveisiä vaan sinne Tatu Mustapäälle, että teitä kehutaan täällä Utajärvellä. Voitaisko heittää vähän populaalia, vaikka ennakkosuosikin paineta tuossa tekisarjassa? Ehdottomasti. Kyllä. Sorvoja siellä päävalmentajana, niin keittää melkoisia käärmekeittoja aina vastustajien päämenoksi. Joo, ja siellä on isolla rahalla hankittu tuota runkosarjan lopussa vahvistuksia. Niin jo. Pienet rahat liiku niissä kavereissa. Mustapää vähän aukassut lompakon nyörejä, niin siellä on otettu vähän setelirahat käyttöön. Kyllä, todennäköisesti. Joo, näyttää, että Lehosaaresta Haapamelta kotoisin, että pätäkkää löytyy. Nyt on paikka siinä, pääsee Mikkola yrittämään, mutta hyvin Volteen Aho torjuu. 13 minuuttia ottelun kolmatta erää täyneen. Aika lailla pelailuahan tämä kolmas erä on ollut, niin kuin odottaessa oikeastaan saattoikin. Kyllä, joo. Ja oikeastaan hyvä näinkin, että Kallio. Niin, kyllähän tässä varmaan pelataan vaan kellosta aika. Nyt tulee sitten Uuholta purkukiekko, niin siellä istuu tosiaan tuo Suorsa jäähylä. Niin, tässä varmaan molemmat joukkueet jo vähän alkaa katseta suuntaamaan kotihuomista. Kyllä se vaan näin on, silloin kun peli on ratkennut ja homma on selvä, niin fiksusti loppuu ja kohti huomista. Kyllä, tietenkin uskelle tekisi hyvää tähän saada maalipari tähän pelin loppuun, niin se toisi jonkunlaista itseluottamusta heille varmaan huomista ajatellen. Kiekossa siinä Viitala syöttää. Sitten haetaan keskustaan paikkaa, mutta ei osu siitä Roininen tuohon kiekkoon. Ja hyvä nähdä, että Roininen on peli kunnossa, vaikka oli aika vaikean näköisenä, kun se kätteen tuli se osuma. Niin onneksi ei kuitenkaan siinä Juho Roininen sitten joutunut peliä jättämään kesken. Keskiympyrään näyttää tuomari aloitusta, tuomareina siis Parkkila ja Kohonen tässä ottelussa tuomareina. 6 minuuttia jäljellä, ottelu kolmatta erää. 10-3 johtaa kotijoukkue UU ottamassa ensimmäistä kiinnitystä kohti välieräpaikkaa. 2 voittoa tarvitaan, joukkueet kohtavat huomenna olla Haapavedellä. Sitten osa kakkoseessa ja se otteluhan näkyy Leijona TV:ltä. Sinne ei päästäkään sitten selostelemaan. Ratilainen viivaan, Puolakan Aho jää matkalle, Keränen puotto viivaan, Kalaja, olisiko Olli Kalaja, jossa tekemään siitä maali, lähtee ampumaan ja Volteen Aho torjuu. Niitä Olli Kalaja on tosiaan Muhoksen jääklubin kasvatti, 05 syntynyt ja pelasi Muikissa ja sitten nykyisin pelailee. Varmaan toinen kausi taitaa olla Ollilla menossa tässä uusi. Joo, niin on. Viisi minuuttia vähän reilu jäljellä, kun Holappa. Holapallekin oikeastaan soisi Oilingille, niin maalit tähän peliin ovat niin hyvin. Kyllä, pelaaneet, niin että saisivat palkinnon siitä. Kyllä. Toisaalta joukkue kyllä tietää heidän panoksensa, vaikka ei pisteitä, tehopisteitä niin tuliskaan, niin kyllä he arvokkaita pelaajia joukkueelle ovat ja joukkueen arvosta. Kyllä, juuri näin. Ja kyllä tietävä yleisökin sen näkee. Kyllä. Moni, jotkut vaan on niitä, että ne katsoo vain aina tehopisteet, että tuo on pelannut hyvin ja tuo, miten tuo ei ole saanut pisteitä, mutta se ei aina kerro koko totuutta. Ei se aina kerro, joo. Nyt on kahdella yhtä vastaan tilanne, Haukipuro! Mutta ei saa siitä kuitenkaan. Anteeksi, Vanhaselle tuli tuo tontti tuohon, mutta ei saanut maalia kohti vetoa aikaiseksi. 4,5 minuuttia jäljellä, Holappa odottelee täällä syöttöä. Se tulee siihen Lipposelta, Holappa. Siitä sitten Heikkinen, mutta kiekko häneltä viedään ja
Näin sitten Huskien vuoro rakentaa siitä hyökkäykseen lähtöä Kärkölä. Ja Holappa tulee taklaamaan siinä Kärkölää. Ja sitten Pinoniemi jäänpintaa Mehtälän toimesta. Nyt toivotaan vaan, ettei mitään koiruuksia ala tässä tulemaan tähän loppuhetkelle. Että tietenkin tässä vähän tunteet ymmärrettävästäkin välillä vähän kuumuu. Totta kai se vierasjoukkuita syö aika lailla tämmönen selvä tappio. Niin se on ihan selvä asia, että siinä välillä vähän saattaa niin sanotusti, niin tehdään mieli pikkusen puun takaakin vähän antaa ylimääräistä osumaa tuomarin silmän välttäessä. Ja sitten vetoa tulee sieltä kuskipelaajalta, mutta ohi menee. Nyt on rangaistus tulossa ja se tulee UU:lle tämä jäähy. 16.23 pelattu ja Pinoniemi lähtee rangaistusaitio. Joo, siinä Antti näytti heti, että oli huolimaton mailla ja hänen pikkiin meni tuo jäähy. Vähän huolimaton ja kaveri nuri ja siitä jäähy. Näitä sattuu välillä. 10-3. Tämä erä 1-0. Nyt olisi Huskeilla mahdollisuus tasoittaa tämä erä. Mehtälä. Anteeksi, tuo Kärkölä aloittamassa. Kärkölä voittaa aloituksen. Pakko kyllä sanoa, että nämä on hyviä aloittaa nämä Huskin pelaajat. Joo. Mulla on pistänyt silmää, että aika lailla aloituksia kyllä vievät. Kyllä. Kärkölä puottaa ja siitä vetopaikkaa. Jäitä pitkin ammutaan ja sitten maalille, mutta nyt tulee suoraan Joni Ämmänpäälle tämä kiekko. Ämmänpää syötte, mutta se katkoo sitten Kallio. Kohta 17 minuuttia täynnä, ottelu kolmatta erää, joten 3 minuuttia peliaikaa jäljellä. 10-3 johtaa UU. Ottaa ensimmäisen kiinnityksen kohti välierää paikkaa tässä ottelussa, vaikka peliaikaa on paljon jäljellä. Niin peli on niin selvä, että ei tässä enää Huskit tule 7 maalia tekemään. Kallio. Totta kai yhden maalin voisivat ainakin tässä nyt värkätä ylivoimalla, niin saisivat vähän parempaa fiilistä kotimatkalle. Kallio yrittää pyörätä, mutta Joni Ämmäpää välissä nyt olisi Topi menossa ja sinne hyvin pelaa laidan kautta, mutta vähän liian eteen menee. Joten sieltä pääsee sitten puolustaja Viitala tähän. Viitalan avaus Mehtälälle. Siihen tulee hyvin kyllä sitten Lipponen kylkee. Kyllä Lipponen pelaa hyvin tuossakin tilanteessa. 2,5 minuuttia jäljellä ottelun kolmatta erää. 10-3 johtaa Utajärven urheilija. Topi Ämmänpää heidän kirkkaimpana tähtinä tässä ottelussa, 6+1 tehot. Ja sitten Keränen viimeistelee toisen maalinsa tähän otteluun. Jukka Keränen ja jälleen alivoimalla on tämä ihmemies tämä Keränen. Tämä on erikoistilanteiden mies, mutta mistä on auennut huuli siinä? Se taisi olla Jukan laukaus, ensimmäinen laukaus, niin nousi sitä pakin lavasta tuohon suuhun ja sitten siitä riparia pääsi lyömään. Vähän ikävästi kyllä osuu kaveria. Joo, se osuu kasvoihin tuohon alahuuleen. Tuli näytti olevan auki, kun tuli tuohon vaihtoon tuo pelaaja. Mutta Jukka Keränen viimeistelee toiseen maalin tähän peliin ja molemmat maalit alivoimalla. Kertoo jotain kaverista sekin. Kyllä. Ja tässä näkyy, niin se nousee tuosta pakin mailasta suoraan leukaan ja sitten kasvoon. Saa riparin. Ja joo, kyllä. Joo, se käy tuohon kasvoihin tuota kuskipelaajaa ja reboundista siitä sitten ampuu kiekon maali. Et täytyy nostaa yksi tuo Lipposen Panu kapteeni tänään, niin on ollut omaa silmää paras peli häneltä, mitä on koskaan nähnyt. Älyttömän okay. Niinku fiksua ja viisasta pelaamista koko peliä. Ei siellä heikkoa lenkkiä UU-paidassa ollut tänään. Ei. Jukka Keränen maalintekijänä. Ja nyt lähtee sitten Kokko ja näin tullaan kolmella yhtä vastaan. Kokko poikittaa, Holappa tekee maali. Siitä se tulee Iivo Holapalle maali tähän peliin. Kasper Kokko loistavaa lätty. Tipahtaa suoraan läpi ja Holappa iskee. Taululle jo 12-3 lukema. Maalla on mukavaa ja 12 kertaa Utajärven perjantai-illassa. Joo, aika laadukas oli tuo Kasperin syöttö tuossa ja hyvä laukaus. Aivan maaginen tarjoilu, lätty siihen suoraan ja Holappa hyvä veto siitä. 12-3. Kyllä, ja oli Iivolle kyllä ansaittu maali oli, tälle iltaan. Kyllä. Kyllä on Iivo ansainnut tuolla. Tässä vielä kerran Kokko. Kokko laittaa semmoisen aika mukavan, että otapa Iivo tuosta maali tähän peliin. Se oli juurikin sellainen.
Kasper Kokko, aikoinaan tuolla Hockey Basissäkin myyjänä ollut. Kokko laittaa siinä kunnon lättyä ja Iivo saa siitä nautiskelle. Ja se oli toinen alivoiman maali. Tämä sama alivoiman aikana kaksi maalia, samoin kuin silloin Rajalan jäähy aikana. Te 4 alivoiman maalia iskenyt tässä pelissä, UU. Kyllä. Kyllä on ollut UU tänään kovaa. 1,5 minuuttia peliaikaa jäljellä. Ja saadaan sitten Ville Heikkinen tuosta UU-valmentaja pelin jälkeen haastatteluun. Ja totta kai, kun oi, mikä torjunta! Siinä pääsee Juho Roininen vetämään ja Perttu Savolainen näyttää siinä, että kun kamerat on paikalla, niin pistetään vähän ekstraa vielä. Kyllä. Nautiskeli tuon torjunnan. Kyllä tuon torjunnan nautiskeli. Tässä nähdään vielä. Roininen vetää ja ai. Sieltä otetaan hanskaan kiekko. Niin, ainakin Ville Heikkinen valmentaja. Eiköhän me sitten Topi Ämmänpää oteta kans haastattelua. Ja katsotaan, meillä on ilmeisesti annettavana yksi semmoinen pieni palkintokin sitten. UU:n MVP:lle. Katsotaan kuka pelaaja se sitten palkitaan tuossa pelin jälkeen. Median antama MVP. Varovin lippalakilla palkitaan yksi pelaaja ja siinä on paikka, mutta ei saa Mehtälä kiekkoa maaliin. Tai oikeastaan aivan tyhjä maali edessä. 12-3 johtaa UU. Kyllä tämä on ollut kyllä melkoinen Sokki vierasjoukkueelle tämä Utajärven vierailu. Nyt lähtee Ratilainen nostamaan. Sitten Suorsa. Ei pääse kuitenkaan Suorsa läpi siitä Aakosta. 35 sekuntia jäljellä. Nyt tulee sitten maila tuonne. Ai että tulee Puolakaan Ahoa. Tulee jotakin osuma ja sitten esittää toisessa päässä täällä maalivahti Vuolteen Aho huipputorjuntaa. Puolakan Ahoa tulee siinä kasvoihin. Ei kuitenkaan rangaistuksia tästä. 27 sekuntia jäljellä. Ottelun kolmatta erää. Jostakin kuuluu, että päät kylmänä jätkä, että sitä kyllä pitää ollakin. Nyt pitää olla päät kylmänä tämä loppu. Joo, siinä oli Puolakan Aholla oli naama aika pahasti auki. En tiedä, oliko se mikä siihen osuu. En nähnyt itse ainakaan. Huuli näytti olevan auki ja meni tuonne koppiin. 27 sekuntia peliaikaa jäljellä. 12-3 UU johtaa. Ottaa selvän voiton tässä ensimmäisessä puolivälin eräkamppailussa Haapaveden urheilijoita vastaan. Iivo Holappa iski maalin. Lähtee syöttämään sitä Eetu M:n päälle. Kiekko menee aina tuonne maalivahdille asti. 15 sekuntia jäljellä ja pelin jälkeen otetaan sitten muutama haastattelu. Eetu M:npää jään pintaan, siinä taistellen, käsi syöttöä ehkä mielestäni Kalaojalle. No nuita ei tarvitse enää viheltää, kun summeri soittaa. Ja näin päättyy tämä ottelu ja tämä päättyy UU:n juhliin. Ja Topi M:npää tässä ottelussa 6 maalia, yhteensä 2 hattutemppua. 2 hattutemppua Topi M:npäälle ja se on sitten 2 kipparin pizza lippalakkeekin hänelle. Mitä sanot? Höylä tästä pelistä. No, vakuuttava vahva esitys kyllä UU:lta, että veti koko pelin kyllä tehokkaasti. Ja lähdetään tuohon alakertaan Höylä, niin otetaan sunkin kanssa vielä pelin jälkeen siinä. Tuossa alakerran sanoo kommentin, että me siirrytään tuonne alakerran puolelle. Katsotaanpa se.
Ville Heikkinen, vastuuvalmentaja. Ottelu päättynyt 12-3 lukemat taululla. Mitkä on vastuuvalmentajan mieteet tuoreelta heti pelin jälkeen? No, vähän repaaleinen peli meiltä, että pystytään pelaamaan parempaa peliä. Pystytään pelaamaan parempaa peliä. Okei, eikö nähty vielä parasta? Se on silloin hyvän näköistä, kun silloin kun se toteutetaan niin kuin halutulla tavalla, mutta sitten siellä välillä on tuommoista juoksentelua ja roiskimista, niin se, silloin se ei ole nättiä. No, onko kaiken kaikkiaan kuitenkin tyytyväinen tähän peliin? Totta kai voitto on aina tärkeä. Sillä ei mitään väliä, että voitetaanko yhdellä maalilla, kahdella tai näissä peleissä, mutta paljon on vielä tehtävää, että saadaan tuo peli ehjän näköiseksi. Aika paljon erikoistilanne maalia, muun muassa 4 alivoimamaalia, Jukka Keränen 2 alivoimamaalia. Mitä mieltä olet noista? No, tälle kaudelle on saatu AV toimii hyvin, että se on niinku, siellä on röyhkeätä pelaamista ja uskalletaan mennä tilanteisiin, että silti pelataan myöskin fiksusti. Että se on ollut läpi kauan ehkä semmoinen yksi juttu, että saadaan myöskin AV:llä tehtyä. Pakko nostaa yksi pelaaja esiin. Otetaan ensin, tai muutama pelaaja. Otetaan Topi M-pää ensin esiin. 6 maalia. Minkälaiset mietteet valmentajalla tuosta M-pään pojasta? Topin peruspäivä, että olisi voinut tehdä pari vielä lisää, mutta ihan ok peli Topiltakin tälle päin. No mitä sanot siitä? Me nostettiin tuolla Höylän kanssa tuolla selostamossa esiin muun muassa tämmöisiä jätkiä kuin Toni Oilinki, Iivo Holappa, mitkä tekee joukkueen eteen paljon töitä. Ei tuolla pistesarakkeessa heitä paljon näy. Mitä valmentaja heidän pelistä esimerkiksi on tänään mieltä? No joo, siis no Toni varsinkin niin viime kaudella jo huikeata niin kuin kasvua pelaajana, että uskaltaa mennä tilanteisiin ja tekee nöyrästi niin kuin kovasti hommia. Että on tärkeä ja sitten myöskin kun viime kaudella oli just sitä, että sovittiin jo Tonin kanssa sitä niin kuin AV-hommaa, niin kuin tällä kaudella on ollut sitten muidenkin kanssa, että haistellaan niitä paikkoja, niin Toni teki monesti niistä paikoista läpäreistä ja näin, että on myöskin taitava maalintekijä sitten, kun paikka tulee. Mutta kovan työn kautta tulee pisteitä ja näin poispäin, että rouhii tuolla kovasti ja Iivolla tietenkin vähän samanlaista roolia, että aika fyysinen pelaaja, toki myöskin ollut tässä vähän ottanut osuma viime aikoina, että pitäisi muistaa sitten pelata myöskin pää yllällä niin sanotusti vähän enemmän. No loppuun vielä, millä mietteillä UU huomenna Haapavedellä? Huomenna uusi peli, huomenna tulee erilainen vastustaja varmasti taas, se nähtiin silloin viime kaudella Popula-hommassa, että ei näillä maaliluvulla, kun ei oikeasti ole näissä mitään merkitystä, niin uskon, että tulee kovaa vääntöä. Siinä taisi olla Puolakan Aho, joka sai osumaa tuossa lopussa, näikkö tilannetta ja onko mikään Puolakaahon kunto tällä hetkellä? Pikku vekki ylähuulessa. En nähnyt tilannetta. Että. Kiitoksia Ville Heikkinen. Onnittelut voitosta. Ei muuta kuin huomista kohta. Kiitos. Kiitoksia ja seuraavaksi saadaan sitten 2 hattutemppua pelissä tehnyt Topi M-pää. Joo, mutta elä vielä. Topi M-pää täältä. Tuuhan Topi tänne kameraa eteen. Niin sieltä löytyy 2 lippalakkia, kipparin pizzalakkia. No niin, mitä äijä? Ei mitään. Hyvä peli meiltä, huomenna uudestaan. Hyvä peli teiltä. Lähdetään siitä perkaamaan tätä peliä. Ekanakin se teidän ylivoiman maali sinne pelin alussa, minkä Joni teki. Oliko se 3-0? Sä antoit loistavaa syötöä. Niin mitä sanot tuosta velipojan laukauksesta? Aika jäätävä. No kerrankin onnistui. Se on vähän tällä kaudella aina välillä. Suurimmaksi osaksi epäonnistunut, niin onneksi nyt onnistunut. Saatiin maali siitä. No sä ite tosiaan 6 maalia tässä pelissä, eikä ne ollut mitään tahansa maaleja. Aika hienoja maaleja. Se yksi jäi tuossa mieleen, ampuit tuonne aivan takaa ylänurkaan tuosta P-pisteen kaareelta, niin näytti maistuva. No se on kerran elämässä laukasta. Ei menisi toista kertaa, jos yrittäisi. Niin, saa sitä kerrasta, niin kerran onnistuu. Kyllä, tai miljoonasta. Miten se tuntuu kotiyleisö eessä? Tänään taisi olla ennätysyleisö täällä Utajärvellä. 302 katsojaa paikan päällä. Yleisö sai sitä, mitä se tuli hakemaan, ja sä otit kyllä yleisöä hyvin haltuun. Niin miltä se tuntuu kotiyleisö eessä, kun tiedät, että maalla mukavaa tulee soimaan, kun tuosta pistetään kiekko maaliin? Ei, totta kai. Kerrankin saatiin 300 rikki, niin kun on niin paljon tullut katsoja, niin totta kai se pitää vähän yleisöäkin viihdyttää. Että ei ole turhaa tullut paikan päälle, että saa yleisökin nauttia. Totta kai se pitää. Otetaanpa tässä vaiheessa pieni palkitseminen, nimittäin media on niin palkitsee tästä yhden MVP-pelaajaa. Se on Topi M-pää tänään ja Topille siitä lahjaksi Varroviin tämmöinen lippalakki. Niin saat vielä 3. lippalakin tästä pelistä sitten muistoksi, niin nyt sulla on sitten... Puhutaan ennen kuin yksi. Sitten jos joka ilmasuunta. Kyllä. Kyllä. Hei,
mitä sanot muuten tästä pelistä? Aika selvä voitto teille. Oliko yllättävä? Kysytäänpä näin, että oliko Huskit yllättävä vaisu tänne? No en mä tiedä, oliko Huskit vaisu tai muuta, mutta siis meillä on koko kauan ollut hyvä vauhti ja tänään saatiin vielä vähän kovempi vauhti mitä kauella muutenkin, niin en mä tiedä yllättikö se sillä, että vähän luistellaan kaverilta jalat alta, mutta tietenkin playoffia, niin maalit ehkä vähän vääristää peliä, mutta tehtiin paikoista maalit, niin silloin se näyttää tuolta. Minkälainen tämmöisen pelisali lähtee kolmanteen erään, kuitenkin selvä 9-3 johto kahden erän jälkeen, niin mitä siinä erätavoilla käytiin ennen kolmatta erää läpi ja minkälainen se pelaajalle, kun tavallaan peli on ohi, niin mitä se vaatii, että pystyy vielä yhden erään pelaamaan? Ei, voi tuostahan tässä nyt tällä hetkellä pelata, että mikään muu ei merkkaa, niin se pitää se omaa vää pitää, koittaa pitää nollilla ja sitten tehdä itse paikoista maalit, jos tulee. Ja viimeisessä erässä niin nuo omat virheet vaan pois, niin ei meillä ole mitään hätää. Niin, 6+1 tehot sulle tässä ottelussa. Milloin viimeksi on tämmöiset tehot tullut tehty? En muista kyllä, milloin olisi näin paljon maaleja ainakaan tullut tehtyä, mutta viime pelissä taisi tulla 5 runkosarjan viimeisessä pelissä, mutta, mutta hyvä drive jäi päälle. Niin. Eli 11 maalia iskenyt kahteen viimeisen peliin? Joo, välillä. Silloin kun pitää tehdä, kun osuu. Niin. Odotettavissa huomenna Haapavedellä. Meiltä voitto. Teiltä voitto. Okei, ei muuta kuin sitä kohti. Laitahan lippa vielä noin päin, niin näkyy tuonne kameraankin tuo Varrovin lippalakki tosiaan siitä Topi Ämmänpälin muistoksi. Ei muuta kuin huomista kohti ja onnittelut voitosta. Lopuun vielä saat laittaa katsojille. Siellä on ollut hyvin katsojia paikalla, niin terveisiä. Minkälaisia terveisiä laittelet? Terveisiä kaikille UU-faneille ja toivottavasti nähdään vielä uudestaankin näitä videopelejä nähdä. Nämä on mukavia hommia. Hyvä, kiitos ja ei muuta kuin huomista kohti. Kiitoksia. Otetaanpa jo höylä vielä sitten. Kommentaattori Höylän kanssa niputetaan vielä tämä peli yhteen. Harri Pirnes, 12-3 loppulukemat oli pelin jälkeen taululla. Aika selvät numerot. Mitä sanot? No joo, selvä peli niin kuin kaikilta osin. Ja kyllä mun mielestä niin kuin sanoin alussakin, että yllätti positiivisesta, kuinka kova UU oli. Että niin kuin, mun mielestä täysin suvereeni niin kuin esitys heiltä. Fiksu peli ja niin kuin olivat tehokkaita ja koko pelin niin kuin edellä. Niin, siinä Ville Heikkinen oli aika, no en sano, että pettynyt, mutta sanoi, että ei ollut ollenkaan, niin kuin, vaikutti siltä, että ei ollut oikein tyytyväinen. Sanoi, että ei nähty parasta pöytää ja sanoi, että aika paljon peli eli heidän peli, että sanoi, että välillä oli vähän roiskimista. No niin, mä en osaa tuohon sanoa mitään, että varmaan sitä katsottiin vähän eri peliä, mutta toki valmentajahan määrittelee, mihin on tyytyväinen ja mihin ei, mutta jos on 12-3 taululla, niin ei ole tietenkään tarkoitus tässä luoda debaattia, että oliko UU hyvä vai huono, mutta minun silmään ainakin pelasi tosi hyvin ja tehokkaasti ja niin kuin olivat koko ajan niin kuin vahvempia tuossa. Mitä nämä luulet, Höylä, tämmöisen esityksen jälkeen, niin onko tavallaan Haapavetistä selkäranka katkaistu, vai onko jotakin mahdollisuuksia heillä sitten huomenna yllättää UU? No aina on mahdollisuus, että ei, koska ei voi sanoa, että ei ole mitään mahdollisuuksia, mutta ajoittaa hyviä välähyksiä tuossa pelin aikana ja näin poispäin, mutta se on huomenna uusi peli ja lähtee nollista, niin ikinä ei tiedä mitä tapahtuu, mutta UU näytti kyllä minun silmään tosi hauvalta tänne. Kysytään vielä semmoinen, otettiin tuossa pelin aikana esille sitä, ja pelit jos tulee jatkumaan, niin mehän tullaan vielä kevään aikana näitä pelejä tulee varmaan selosta ja kommentoimaan, voidaan sitä käsitellä vielä lisääkin, mutta se, että jos UUlla on tavoite sinne kakkoseen, niin esimerkiksi tämän päivän esityksellä ja semmoisia pelaajia tuosta porukasta löytyy, että pystyisivät kakkosta pelaamaan? No kyllä, minun mielestä ainakin, ja niin kuin sanoin tuossa pelin aikanakin jo, että mitä on nähnyt noita kolmosdivaripelejä, ja nyt nimenomaan tuo vauhti, mikä heillä tällä hetkellä on tuossa pelissä, niin riittää mun mielestä ihan hyvin, niin kuin kamppailee sitä noususta. Topi Ämmänpäällä tuli hehkutettua aika paljon, Toni Oilinkia tuli hehkutettua, Iivo Holapaa. Onko jotakin muita vielä semmoisia pelaajia tuossa UU-joukkueessa, ketä haluaisit tästä ottelusta nostaa esille? No aika lailla samat nimet tulee itselle mieleen, että Oilingin Toni, Holapa, Iivo. Iivo sai sen palakinnan tuossa. Ja totta kai niin kuin harvoin näkee kuuemaalin iltoja, niin kuin Topi, että oli kyllä hienolla pelipäällä koko niiden kenttä. Ja Korvan Jani mun mielestä pelasi niin älyttömän hyvin kyllä siinä sentterinä siinä heidän MMP-välisten välissä, että niin kuin tasapainotti sen kentän tosi hyvin. Ja kapteeni Lipponen niin kuin sanoi, että en ole häneltä
noin hyvää peliä koskaan nähnyt. Toki en ollut millään kaikissa peleissä, mutta oli hieno peli häneltä myöskin. No sanonpa Hyyden loppuun vielä. Yli 300 katsojaa tänään rikki täällä Utajärvellä. Minkälainen polte sulla itsellä olisi? Olisiko siistiä ollut tuolla kentällä viilettä? Olisi. Totta kai en voi valehdella, että olisi kivaa pelata, mutta annetaan heidän nauttia, se kuuluu. Mahtavaa, että se olla näin mukana tässä. Muuten seurata näitä hienoja pelejä. Niin, kiitoksia Höylä kommenteista tänään ja me jatketaan sitten seuraavan kerran, kun UU täällä pelaa. Just näin, kiitoksia. Kiitoksia teille, hyvät katsojat siellä vastaanottimen äärellä. Teitä oli oikein paljon tänään siellä Sankon joukoon peliä katsomassa. UUlle onnittelut voitosta ja tsemppiä huomiseen otteluun. Mediatiimi kiittää Parta Veke, Harri Pirne sekä kuvaaja ja ohjaaja Matti Tolljamo. Oikein mukavaa perjantai-illan jatkoa sinne kaikille vastaanottimen äärelle. Ja ei muuta kuin ensi kertaan, se on moro.